Hei ja tervetuloa Mangakartan jakson 47 pariin. Mä olen Maret Stepanov. Ja mä olen Petteri Uusitalo. Tämä jakson julkaisupäivä on 14. huhtikuuta 2021. Pääaiheena me keskustellaan tänään Setona Minussiron kyynisestä vampyyriromanssi Black Rose alisesta, jossa tiukka opettaja löytää itsensä kuvan kauniin teinitytön ruumiista ja sitten pitäisi valita neljästä komeasta vampyyrimiehestä parittelukumppani. Ajankohtaisosiossa ensinnäkin vilkaistaan mitä Tokio Babylonin animesoitukselle kuuluu. Toiseksi me jutellaan japanilaisten mangakustantajien piratismin vastaisista toimista tulevien lukujen vuotoihin liittyen. Ja kolmanneksi iloitaan siitä, että englanninkielisellä mangalla menee hurjan hyvin tällä hetkellä. Lukujonossa kokeillaan Rei Tooman uutta Kiina-teemasta fantasia-sohjoa, Kings Beastie, ja keskustellaan kolmioisaisesta murhajännäristä Museum. Sä oot tässä viimeiset pari kuukautta pelannut tota Style Boutique 2 Nintendo ds -llä. Miltä se on maistunut? Niin, se on ollut mulla tuolla hyllyssä odottamassa ja kuinka kauan. Samoin kuin toi mun Nintendo 2 DS-säkin, jota... En ole monen monen vuoteen käyttänyt mihinkään, mutta... Mm, niin sä ostit sen silloin Ranskassa Pokemon aikoihin. Joo. Joo, mä olin Ranskassa vaihdossa just silloin, kun se Pokemon X ja Y julkaistiin. Ja satuin olemaan kamalassa Angiinassa, niin kävin ostamassa sitten pelikone ja peli kotelo lähti semmoisella tarjouksella yhdestä tavaratalosta, niin semmoiset ajan kuluksi. Mutta sitten mulla on ollut tämä Style Boutique 2 jonkun aikaa, jossa siis on tarkoitus stylata minun ihanaan vaatepuotiini tulevia asiakkaita silleen, kun mitä ne toivoo. Ja tää oikeastaan musta tuntuu, että tämä lähti siitä, kun aikoinaan pari vuotta sitten mä yritin pelata sellaista mobiilipeliä kuin Lovenikki, jossa oli vähän sama idea, että siinä stylataan ihmisiä niin Toivomusten mukaan käsillä olevista vaatekappaleista. Ja sitten tuli siihen aikaan, jonkun verran pöhinää Twitterissä, niin kokeilin, mutta siitä tuli oikeastaan vaan paha mieli, koska jos ja kun mä en halunnut käyttää rahaa siihen, koska kuka haluaa olla valas, niin sitten siellä oli joku kohta, mihin me jäin jumiin, koska olisi pitänyt tehdä jotain tiettyä vaatetustehtävää niin kuin uudelleen ja uudelleen. Pistää ne samat kamat sille samalle tyypille, että saa jotain viidet kappaleet, jotain tosi harvinaisia farkkuja, jotka saa palkinnoksi semmoisesta rundista. Ja tarvitaan niitä farkkuja miljoona, että, että voi tehdä jonkun pandekarhupyjaman, että pääsee sitten eteenpäin jostain... Paikasta, ja se oli tosi ankee, ja sitten mä vaan sen. Se on ehkä fiksua, koska mobiilipelit on tunnetusti asia, joista tulee enimmäkseen vaan paha mieli. Mm. Kyllä musta tuntuu, että oikeet konsolipelit on parempia kuin yrittää elää mobiilipeli helvetissä. Niin, koska siinä saa ne kaikki kamat sillä ilman mikromaksuja, ihan mm. vaan pelin hinnalla, ja se on paljon hauskempaa. Sitä on kyllä ollut tosi kiva naksutella, koska siinä on niin kivoja ne vaatteet, ja sitten siellä saa niin... Paljon erilaisia kompoja, että niitä on hauska rakennella. Mm, mitä nyt on tuossa vierestä katellut, niin se on aivan kuin Harajukussa olisi, kun ne kaikki vaatebrändit on semmoisia oikeanlaisin oloisia. Näinpä. Lisäksi me ollaan pelattu tota Hyrule Warriors Age of Calamity, eli tota Breath of the Wild-teemasta musoo-peliä, jossa hack and smash hätään Breath of the Wildin maailmassa. Mm, mehän oltiin tosi innostuneita tuosta Breath of the Wildista silloin, kun se tuli ja pelattiin sitä pari vuotta varsin aktiivisesti mm. ja, ja tota, monta, monta, monta tuntia. Mm, se on sillä jännä, kun sehän oli kuitenkin ensimmäinen semmoinen aikuisten oikea kahden ohjaustikun peli, mitä sä pelasit, muistaakseni. Joo, mä en ole mikään kauhean pelaaja ihminen, niin mm. nämä on aina vähän, vähän haastavia, mutta Breath of the Wildissa oli kyllä tosi hauska, miten siinä sitten oppi käyttämään niitä. Kaikki erilaisia liikkeitä ja mahdollisuuksia. Ja sitten siellä oli kiva vaan mennä siellä maailmassa ja se oli ihanaa ja kaikki oli niin kaunista, kun se on tosi kivan näköinen peli. Mm, se on sillä jännä, että kun on riittävän hauska ja jännä konsepti, niin sitten se imee mukaansa ja, ja sitten on haluakin opetella näitä uusia asioita. Ja nyt me sitten hack and smash hätään siellä muso pelissä ja tämä pistää miettimään, että mitä kaikkea. Säkin varmaan alkaisit pelaamaan, jos vaan laitettaisiin siihen Breath of the Wildiin päälle. <coughs> Niinpä. Joo, ei, siinähän on, on tosi ihania ne hahmot siinä pelissä. Mun mielestä siinä on onnistuttu siinä Breath of the Wildissa tosi hyvin, ottaen huomioon, että se on kuitenkin avoimen maailman peli, missä kaikki asiat voi tehdä missä vaan järjestyksessä, niin mm. siinä on kuitenkin ne hahmot on tosi ihania. Tässä sitten päästään näkemään niistä lisää. Joo. Ja sitä on ollut hauska pelata kahdestaan. Niin, se on kiva, kun sitä pystyy pelaamaan sillä kahdestaan, niin mm. meillä on molemmilla joku hahmo ja siellä juostaan sitä samaa tehtävää ja suoritetaan hienosti. Mm. Kun me ei olla koskaan aikaisemmin sitä sillä lailla pelattu. Tai siis yhtään mitään pelattu kahdella pelaajalla, kun meillä on ollut toi toinen Pro Controller tuossa vuosia paketissaan, niin ihan hauska, että sillekin on lopulta jotain käyttö. mutta mm. tämä on kyllä, Breath of the Wildissa oli aina kauhean kiva sillä Laittaa vaan kamat päälle ja nyt menen raidaamaan tuon Bokoblin pesän tuolla ja tapan ne kaikki ja ryöstän niiden kamat. Mm. Sillä on tosi mielenkiintoisella tavalla tasapainoilla sen ison jutun kanssa ja sitten sen, että sitä pystyy pelaamaan myös hyvin lyhytjänteisesti pätkässä kerrallaan. Mm. Mutta tässä, tässä Age of Calamityssä nyt aika lailla... Aika lailla koko se homma on sitä, että raidataan sitä Bokoblin pesää. No niin, Se on, se on ihan hauska. Sitten saa läpyttää komboi menee ja hyvää settiä. se on niin hauska, kun ne hahmot on kaikki niin kivoja, että pääsee pelaamaan niillä petosankareilla, mitä siinä on. Ja Zeldallakin pääsee pelaamaan. Mä oon tykännyt pelaa Zeldalla. Hmm, joo, se on jännä, kun sehän ei perinteisesti ole mikään kauhean pelattava hahmo mm, normaaleissa Legend of Zelda-peleissä, ja nyt sitten se käyttää niitä erikoiskykyjään siellä pelkästään. Mm. Joo, mun oma videopelien pelaaminen on surullista kyllä jäänyt vähän vähemmälle sen jälkeen, kun lopetin niistä kirjoittamisen tuossa pari vuotta sitten, sikäli kun idän blogi nyt pelaamiseen aina edes liitty. Mutta sä oot nyt pelannut tota, sitä kauhu Peliä, missä sä oot se lima hirviö. Lonkerohirviö niin kärjön, joo, se on, no en mä sano sitä kauhupeliksi, varsinaisesti se on enemmänkin sivulta kuvattu toiminta -puslepeli jossa, no siis siinä pelataan lonkerohirviöllä, joka pyrkii karkaamaan tutkimuslaitoksesta ja sitten pitää tappaa ja syödä ihmisiä ja kerätä lisäkykyjä, joilla pääsee uusiin paikkoihin ja sitten miettiä, että miten hän tonne pääsisi ja näin edespäin. se on että kun ne kirkuu koko ajan ne ihmiset, totta kai kun niitä raadellaan kahtia ja sillä lailla. Joo, ja musiikista tulee välillä saijano mieleen, kun siellä on semmoista särökitaraa ja, ja muuta semmoista vonkunaa. Mutta mun täytyy sanoa, että mä olen ihan vaikuttunut siitä, tota, että et siellä on niinku työpaikkana siellä tutkimuslaitoksella ollut semmoinen aika tasa arvoinen ilmapiiri ilmeisesti, koska siellä on hirveästi naistyöntekijöitä ollut. Mm, no, ne on aika pieniä ne ihmiset, niin ei niistä kaikista mun mielestä kyllä ihan hirveästi sukupuolta erota. Niin, se on enemmän se, että niin naiset kirkuu niinku naisäänellä ja Joo. osa kirkuu miesäänellä. Niin. Mm. Mutta mut siellä on tosi paljon niitä naiskirkuja, että siitä mm. ihan, ihan hyvä tutkimuslabra. Selkeästikin. Se on ihan Jännä peli ollut. En muista, että mistä siitä kuulin varmaan, jostain podcastista. Se on jännä, kun se välillä palkitsee siitä, että riehuu tosi nopeasti ja menee nopeasti jonnekin ja tappaa kaiken ja välillä, jos tekee niin, niin sitten siitä vaan kuolee. Ja sen sijaan pitää piileskellä jossain röörissä ja pyrkii yllättämään ihmiset sillä lailla, että ne ei huomaa ja päästelee jotain pelottavia ääniä niin, että ne menee johonkin suuntaan ja sitten yllättää ne takapäin ja silleen. Se on jännä, kun siinä pystyy liikkumaan tosi vapaasti joka suuntaan, koska sä oot lonkerohirviö, joka voi kiivetä mistä vaan ja mennä pienistäkin reijistä ja mennä pysty suoraan kuilua ylös tai alas. Ja sitten ne ihmiset siellä on tosi hitaita ja vaivalloisesti liikkuvia ja vähän niin kuin jumissa siinä niin kuin kävelemishommassa on, mitä ne siellä tekee. Mutta joo, tosiaan ei ole ihan hirveästi tullut pelattua viime vuosina mitään muuta. Siitä nyt on pari vuotta siitäkin, kun viimeksi pelasin Hollow Knightia esimerkiksi. Pitäisi varmaan pelata se loppuun joskus ennen kuin sen jatko-osa tulee, joskin siitäkin on jo aika monta vuotta odotettu. Se muistaakseni julkistettiin alkuvuodesta 2019 tai jotain, ja edelleen odotellaan, että milloin, milloin se tulisi Hausin Fata Morgana tuli Switchille tällä viikolla itse asiassa. Pitäisi ehkä lopulta tutustua siihenkin. Mm, se on kyllä kiinnostava oloinen. Se on vaan sääli, että pelaamiselle tuntuu olevan niin kauhean vähän aikaa. Niin kuin pitäisi tehdä kaikkea muutakin. Aina kun on ollut pitempään pelaamatta jotain, niin kynnys palata sen pariin nousee. Mulla ainakin, kun tuntuu, että ei voi vaan hypätä sisään ja ulos, vaan pitäisi varata sellaisia henkisiä resursseja sille ja, ja, ja. ja. Mun on muutenkin ehkä henkisesti se, että se on, tuntuu semmoiselta puhtaan itsekeskeiseltä toiminnalta, eikä mulla ole niin kuin mitään tekosyytäkään enää siihen, kun en enää edes kirjoita siitä aiheesta. Tai siis sillä silloin, kun katsoo animea tai lukee mangaa, niin se on asioihin perehtymistä ja jotain, mistä mä voin puhua tai kirjoittaa joskus jossain. Mutta pelaaminen on sitten taas sellaista, että mä en sillä kokemuksella tee yhtään mitään, enkä mä voi käyttää sitä mihinkään, enkä oikeastaan edes osallistu minkäännäköisiin keskusteluihin. Tai, ja se, se on sen takia ihan vaan yksin tehtävää ajan vietettä, ja siitä tulee aina vähän semmoinen jollain tavalla epäsosiaalinen, syyllinen olo. Ei ole mitään outputtia, niin se on sellaista niin kuin puhdasta inputtia sitten vaan se pelaaminen, toisin kuin nämä kaikki muut kulttuuriharrasteet, mitä tulee tehty. Mutta ehkä siihen pitäisi vain suhtautua eri tavalla. Mm. Mulla on ehkä enemmän blokkina se, että kun mä en koskaan pelannut kauheasti, niin se on ehkä aika matalalla mun prioriteettilistassa. Mm. Niin, niin sen takia, koska haluan ehkä enemmän lukea sarjakuvia ja katsoa piirrettyjä, niin sitten se pelaaminen jää lapsipuoleksi. Mutta toisaalta on sekin kyllä hauskaa sit, kun löytyy oikea peli. Nythän tässä innokkaana odotellaan myös Breath of the Wildin jatko-osaa. Näin tehdään jo. Ehkä se tulisi sieltä tänä vuonna jo. Mm. Tai ehkä ensi vuonna. Kukapa tietää. Mutta mennäänkö meidän pääsarjaan sitten? Tänään meillä on pääaiheena Seton Misushiron sarja Black Rose Alice, eli Skurobara Arisu, joka on romanttinen fantasiatarina vampyyreistä, joka sijoittuu enimmäkseen nykypäivän Tokioon. Kuusi pokkaria pitkä sarja ja on kotosin Akita Shotenin lehdestä Monthly Princess, jossa on ilmestyneet myöskin muun muassa sarjat Zombie Cherry, josta aikoinaan puhuttu. Shinobi Life, Atlas Meridian, suomeksi julkaistu Kantarella, From Eroica with Love sekä tietysti nykyään etenkin Reguiem of the Rose King on kovassa pöhinä nosteessa ja animeakin siitä odotellaan. Ja samassa lehdessä on ilmestynyt monta muutakin Setona Misu sarjaa, niin kuin After School Nightmare esimerkiksi. Joka on varmaan se sarja, mistä Misu parhaiten oikeastaan lännessä tunnetaan. Joo. Ja niin kuin näistä sarjoista voi päätellä, niin lehdessä on enimmäkseen tällaisia romanttisia fantasiakertomuksia. Perinteisesti historiallisia sarjoja, nykyään vähän enemmän nykyaikaa. Joskus vähän semmoista goottilaista estetiikkaa, niin kuin Black Rose-alisessakin on. Mä joskus muistaakseni puhuin siitä, että Princess ja Princess Gold, sen sisarlehti edes mennyt nykyisin, on yksi niin kuin mun ehkä suosikki sohjolehtiä. Ymmärrän kyllä varsin hyvin, kun ne on kuitenkin semmoisia vähän omanlaisiaan. Joo, ja sillä lailla vähän isompien tyttöjen mm. lehtiä ja just sillä että sieltä löytyy se historiallinen ja sitten vähän, no se on Misusiron kotilehtiä, ja on yksi mun suosikki mangakoista, Mutta se on oikein kyllä, yleensä mulle tulee hyvä fiilis siitä, että sarja pyörii. Lehdessä. Black Rose Alisen tarina alkaa Itävallasta, Wienistä vuonna 1908, jossa nuori oopperalaulaja nimeltä Dimitri päätyy muuttumaan vampyyriksi, kun hän juoksee hevosen alle ja kuolee. Ja häneen implantoituu vampyyrin siemen, joka on liihotellut ympärinsä perhosfamiliaarin hahmossa, etsimässä hiljattain kuolleen nuoren miehen ruumista, kuten vampyyrit tekevät. Ja Dimitri on parhaillaan keskellä tämmöistä ikävää kolmio koska se rakastaa parhaan ystävänsä ja kasvatti veljensä kihlattua Agnieskaa. Mutta tästähän ei tietenkään voi tulla mitään, koska nämä on aatelisia, ja Dimitri puolestaan vain aatelisperheeseen adoptoitua rahvasta kauniin lauluäänensä takia kasvatiksi otettu romanipoika. Ja tässähän sitten käy niin, että katkeruudessaan Dimitri tappaa tämän kasvattiveljensä, koska se on vampyyri siittäjältään perinyt tämmöisen erikoisvoiman käskeä ihmisiä kuolemaan äänellään. Ja Dimitri sitten yrittää tämän jälkeen raiskata Agnieskan, joka viiltää oman kurkkunsa auki. Ja Agnieskan keho onnistutaan kuitenkin pelastamaan käyttämällä tällaista maagista äänirautaa, joka tekee hänestä vampyyrin puolisoksi sopivan ikuisesti elävän ja vanhenemattoman ö, ruusumorsiamen ehkä. Vähän jotain sinne päin. Joo, sille ilmestyy semmoinen ö, ruusun piikeistä oleva kihlasormus, joka kasvaa sen kehosta. Mutta ikävä kyllä Agnieska oli jo ehtinyt aivokuolla, niin sen keho jää vaan elämään ikuisesti sieluttomana ja ikuisesti nukkuvana kuorena. Ja tämän ääniraudan omistaja Dimitrin vampyyrien tavoille opettaa tällainen vanhempi vampyyriävä nimeltä Maximilian, jolla on pitkät ja kultaiset kiharat kutrit ja alkaa Dimitrin palvelijaksi, koska Dimitrin vampyyrisiittäjä oli sen edellinen isäntä ja tämän mukana vampyyrit aina perii jonkin verran edeltäjänsä luonteenpiirteitä ja silloin koska vampyyrit kuolee, kun ne lisääntyy tosiaan, niin se sitten on edes mennyt. Ja sitten nämä lähtee Itävallasta ja heistä tulee tällainen kahden jäbän ja yhden koomassa olevan tytön perhe, kysymysmerkki. Mutta sitten hypätäänkin ajassa sata vuotta eteenpäin nykypäivän Tokioon, eli vuoteen 2008. Maximilian on sitten kuollut, mutta Dimitri ja muutama uusi vampyyripoitsu asuu ikuisesti nukkuvan Agneskan ruumiin kanssa Shibujassa dogen eli siellä Shibuya 109-ostarin takana, jossa on pelkkiä lavahoteleja, erotiikkaliikkeitä ja yökerhoja ja konserttimestoja. Ja siellä jossain näiden kaikkien välissä on tällainen hieno länsimainen puukartano, jossa Dimitri on asunut taisho alkaen. Tässä myöhemmin näytetään, että ne saapui Japaniin vuonna 23, kun koko Tokio oli pelkkiä kaksikerroksisia puutaloja. Siellä ne on asuneet sitten siitä lähtien samalla, kun pilvenpiirteet on hiljalleen nousseet ympärille. Ja nyt Dimitri on lopultakin päättänyt, että tälle Agnieskalle pitäisi varmaan sitten tehdä jotain. Ja sen kiikariin on osunut tällainen 28-vuotias naispuolinen lukion opettaja nimeltä Asusa, jolla on vähän tämmönen laiton suhteen tapanen yhden sen poikaoppilaan kanssa. Joskin ne on vasta vaan pussanneet ja tämä opettaja miettii, että tämä pitäisi kyllä nyt varmaan lopettaa, tämä homma ei tästä voi tulla mitään. Ja kun se on lopettamassa tätä hommaa ja sanomassa, että nyt, nyt ei nähdä enää koskaan, niin sitten ne joutuu traagiseen auto-onnettomuuteen ja poika on sairaalassa kuoleman kielissä. Ja sitten Dimitri ilmestyy tämän opettajan eteen ja sanoo, että mä teen sun kanssa diilin, mä pelastan tämän pojan hengen, jos sä lupaat alkaa vampyyrien morsiameksi. Ja tämähän käy. Ja Dimitri pelastaa tämän pojan hengen, ja siirtää opettajan sielun Agnieskan ruumiiseen, jolloin opettajan oma keho kuolee. Ja sitten tämä opettaja herää eloon tässä 16-vuotiaan eurooppalaistytön vartalossa ja aloittaa uuden elämän tämän vampyyrihaareminsa kanssa. Ja päättää ottaa kokonaan uuden nimen Alise, koska eihän hän ole kuitenkaan se sama tyyppi, mikä oli omasta mielestään. Ja sitten aletaan tutustumaan tähän, että mitenkäs tämä vampyyrien lisääntymismenot ja rituaalit nyt sitten toimiikaan, koska siihen liittyy tosi paljon harkintaa ja päättämistä, koska vampyyrien lisääntyminen tarkoittaa sitä, että molemmat kuolee, joten se on kerrasta poikki se valinta sitten. Ja tämmöinen sarja tämä sitten on. Mistäs päin me lähdetään tätä purkamaan? Tämä on niin hyvä, kun tämä lähtöasetelma on jo aivan superskitso. Makaberi suorastaan. Ai ai. Pitäisikö meidän aluksi puhua tästä vampyyrien konseptista ja tästä muusta maailman rakennuksesta, kun tämä on kuitenkin aika omanlaisensa sarja tässä? Tehdään niin. Tämähän ei ole ihan semmoinen perinteinen Dracula-tyyppinen vampyyrilore, mitä tässä rakennetaan. Joo, ne on ihan, ihan omanlaisiaan vampyyrejä, että niillä ei ole hampaita tai mitään, ne ei ime verta suoraan. Auringonvalo ei haittaa, ristit ei haittaa, ne näkyy peilissä ja valokuvissa, ei mitään tämmöistä perinteistä vampyyrihommaa, vaan ne on ihan vaan ihmisiä. Mutta äm, se, mikä ne erottaa sitten normaaleista, on, että ne on oikeastaan kuolleiden miesten kehoissa eläviä parasiittikasveja. Vampyyrihan kirjoitetaan japaniksi normaalisti Kyuketsuki, eli verta imevä demoni, mutta tässä sarjassa se viimeinen ki ei olekaan demoni, onin kanji, vaan puun kanji, ki, eli nämä vampyyrit on oikeastaan verta imeviä puita ja kasveja, jotka erää loisina kuolleiden ihmisten kehossa. Ja sitten kun ne kuolee, niin niiden keho muuttuu myöskin kuolleeksi puuksi. Ja tämä on aika tämmöinen jännä. Niin, ja niillä on näitä niiden hyönteisfamiliaareja, semmoisia pikkulemmikkejä, jotka asuu niiden kehossa ja sitten ryömii sieltä suun kautta aina ulos ja takaisin. Ja ne familiaarit käy niinku etsimässä tuoreita ruumiita, joilta ne ryystää verta ja tuo sitten näille vampyyreille. Joo, samalla kun vampyyrit nukkuu usein, niin ne ryömii ulos nämä tarantelat niiden suusta ja sitten ne tulee aamunkoitteessa takaisin. Ja Tämmöinen aika makaberi visuaalisesti ja onhan se nyt tosi ällö konsepti hyvin saakeli. Joo, joo ja tässä on kyllä hyvin visuaaleja käytetty kanssa siinä, kun ne ötökät ryömii niin äijien suista sillä gää. Joo. Tarantellat imee verta, mutta niillä pystyy myöskin parantamaan muita ja niitä Dimitri käyttää tässä näitä tarantelloja ja käskee niitä parantamaan tämän lukiopoitsun kehon. Niin nämä familiaareilla on kaiken näköisiä. Siellä on semmoinen lentävä, joku sudenkorento joka pystyy välittämään, mitä se näkee sen isännälle. Ja sitten jotkut pystyy niin kun saamaan ihmiset nukahtamaan. Ja... Hittyset voi mm. saada ne jähmettymään paikalleen ja tamminkainen voi lievittää kipua ja sauva voi muuttaa asioiden ulkonäköä sillä niin glamour-tyyliin ja muurahaisilla voi liikuttaa asioita, niin kuin avata lukkoja esimerkiksi oven takaa ja sielun siirto voi tapahtua tulikärpäsenä, koska tulikärpäset ylipäätään Japanissa yhdistetään kuolleiden sieluihin ja tällä lailla se hoitaa tämän opettajan sielun siinä Agneskan ruumiiseen. Tämä ei ole ihan tämmöinen mitenkään isossa roolissa tässä, vaan se on ylipäätään sillä lailla, että me voidaan tehdä kaiken siistiä, maagista, ja aina kun juoni vaatii jotain, niin me voidaan perustella sillä että joo, Dimitri teki sen familiaareilla. Joo. Ei mitään kauheasti. Mutta ne on ihan siisti konsepti, nämä familiaarit, mm. että nämä vampyyrit niillä ei itsellään ole mitään tavallaan hypnotisointivoimia tai vastaavia, vaan ne käyttää niitä niiden familiaareja. Ja, ja, just sillä lailla Dimitri on semmoinen hyvin voimakkaan vampyyrin perillinen, jolla oli kaiken näköisiä erikoistaitoja. Muun muassa se, että sillä tietyllä C-oktaavi äänellä se pystyy tappamaan ihmisiä. Mm, tai siis saamaan ne Saan tekemään ne, niin. itsemurhan, kuten itsemurhanainen Babylonissa. Voi ei, Joo. ei Babyloni nyt okay. Mutta se on oikeastaan ainoa vampyri, mikä pystyy suoraan ilman familiaaria tekemään yhtään mitään tässä. Joo. Ja perhoset sitten tosiaan on näitä lisääntymisjuttuja, jotka levittää vampyyriyttä. Hiljattain kuolleiden miesten ruumiisiin, koska perhoset yhdistetään kuolemaan, totta kai. Ja vampyyreillä on tämmöinen niskassa oleva ruusutribaalitatuointi, tatuointi. Ja sitten se hiljalleen vuosien myötä kurottuu yhä edemmäs. Ja sitten kun se menee kokonaan kaulan ympäri, niin pää putoaa irti aamun koitteessa ja vampyyrin elämänkaari on loppu. Ja sen takia nämä vampyyrit laittaa paljon painoa sille, että pitäisi päästä lisääntymään ennen kuin se päätipahtaa, koska muuten, muuten lajimme kohtalo on heikentymässä ja meitä on koko ajan vähemmän ja vähemmän. Ja monet, joista on tullut juuri vampyyrejä, vahingossa panee jotain mimmiä ja se oli sitten siinä. Niin, vahingossa. Kuolevat ilman mitään, tai siis kun... Jos eivät tajua niin, muuttuneensa vampyyreiksi. Niin, koska tässä on olennaista se, että äm, vampyyrien lisääntymistä varten tarvitaan se, että nainen hyväksyy hänet vampyyrinä ja rakastaa vampyyrejä ja haluaa omasta vapaasta tahdostaan osallistua vampyyrien... Lajien sitä ei, jatkamiseen. sitä ei, sitä ei niinku varsinaisesti tarvita, mutta se on eduksi sille, että lisääntyminen onnistuu. Niin. Tässä ei ihan hirveästi mennä tähän, että niinku, miten voi mennä huonosti ja miten voi mennä hyvin. Mm. Mut jostain näet tietää, että joo, se olisi kauhean mukava, mikäli, mikäli näin kävisi. Joo, ja siinä on semmoista lorea, että et paitsi että sen vampyyrimiehen persoonallisuuden piirteitä välittyy sille jälkeläiselle, niin myöskin sen parittelukumppanin, sen naisen persoonallisuuden piirteitä ja tuntemuksia välittyy sille jälkeläiselle, minkä takia se on tärkeää, että se nainen ei esim vihaa vampyyrejä tai että ei, ei tule vaikka raiskatuksi tai jotain sellaista, koska silloin se ei tuota kauhean elinkelpoisia jälkeläisiä, koska sitten nekin todennäköisesti vihaa vampyyrejä, eli itseään. Mm, niin, ja tämä on sillä mielenkiintoinen konsepti tosiaan, että äh, raiskaamalla ei saa mitään aikaan, joten nimenomaan pitää... Liehitellä, liehitellä. Niin, ja gruumata ja rakkauden sanoja ja pitää saada niin kuin ineen tähän juttuun. Ja, ja sitten ähm, vampyyrimies kuolee parittelun jälkeen, sen pää tipahtaa vaan pois, se lähtee muilta piiloon ja kuolee jossain yksinään, ruumista tulee lopuun. Ja nainen sitten elää kuukauden ajan tämän jälkeen. Se on ainoa tapa, jolla naiset voi olla vampyyrejä, koska vampyyrit, vampyyriperhoset menee vaan miesten ruumiiseen. Ja sitten eletään siinä kuukauden ajan ja, ja tarvitaan verta tai siis mahlaa oikeastaan. Näiden muiden vampyyrien pitää hoitaa sitä, koska se, se terveys alkaa mennä heikoksi siinä sitten kuukauden, Kuluessa. Ja, Kuluessa. ja sen takia ne vampyyrien pitää elää tämmöisissä pesissä, missä on useampi vampyyri, koska sitten jonkun pitää hoivata sitä mimmiä sen jälkeen, kun se jäbä on kuollut. Pesä kuulostaa kauhean makaabelta, mutta siellähän ne vaan elää tässä länsimaistyylisessä kartanossa Shibuyassa ja tekee ruokaa ja jälkiruokia siellä keskenään. Perheyhteisöhommeli. No totta kai vampyyrien... Sosiaaliset suhteet ja perheyhteisöt, asteriski, on tosi tärkeä tämmöisessä goottilaisessa annerais hommassa ei siinä. Mutta joo, sitten kuukauden kuluttua vampyyri-nainen sitten äh, puhkeaa kukkaan ja ja muuttuu kelopuuksi. Ja sitten ne perhoset lähtee siitä lentoon ja ettivät hiljattain kuolleita nuoria miehiä, kunnes voimat loppuu erinäisten kuukausien päästä ilmeisestikin niiltä perhosilta, jos ei sopivaa löydä. Ja ainoastaan muutamat näistä sitten onnistuvat lisääntymään ja itsemurhan tehneet ruumiit ei käy, koska vampyyreillä pitää olla elämän halua, näin sanottiin spesifisti tässä. Ja Tämmöinen konsepti sitten on, että nämä vampyyrit tekee näin ja siellä elävät keskenään ja sitten pyrkivät löytämään toisiaan myös, koska, koska yksin ei pärjää, jos ei tiedä, että mitä vampyyriuteen kuuluu ja muuta tämmöistä. Eikä myöskään pysty lisääntymään, koska sitten tota, se nainen ei elä enää kauhean pitkään, jos sille ei ole niitä muita vampyyrejä ympärillä. Tämä konsepti on mun mielestä ihan super kauhea. Mutta tosi siisti. Joo, hyvin omanlaisensa, hyvin luova. Tämä on ihan jännä, kun tosissaan se semmoinen perinteinen länsimaalaistyyppinen vampyyri alkaa jotenkin olla aika kulunut juttu. Ja niitäkin näkyy mangassa ehkä enemmän semmoisessa niin lyhyissä sohjopläjäyksissä, mitä Suomessakin on julkaistu. Olet vampyyriorjani. Joo, sen tyyppisiä. Mutta se on ihan hauska, niin kuin silloin jaksossa 39 me puhuttiin tuosta devils jossa vampyyrit oli semmoisia japanilaisen perinteen uneja lähempänä kuin varsinaisesti länsimaista vampyyriä. Ja sitten tässä on tämä verta imevä puu vampyyri. Jaksos 20 me puhuttiin myös The Case Study of Vanitaksesta, jossa vampyörit myös oli sillä että tässä on nyt tätä lorea, että nämä on syntynyt tästä, kun maailman sääntöjä on kirjoitettu uusiksi. Ja on tullut Alkemistinen sellainen... onnettomuus Yö. ja ne imee verta joo ja niillä on taikavoimia, mutta niitä taikavoimia pitää kauheasti harjoitella ja ei nyt sitä verta tartte, se on vaan semmoinen eh, tupakan ja alkoholin kaltainen nautintoaine. Niin ja sitten ne imuttelee lähinnä toisiaan oikeastaan. Joo ja, ja itse asiassa ihmisistä veren imeminen on nykyään lailla koska meillä on lakeja tästä asiasta ja vampyyri pystyy tekemään kaiken näköistä jännää, kun ottaa sen oletuksen pohjaksi ja sitten menee johonkin ihan omanlaiseen suuntaansa. Niin, se on tosi siistiä, kun, kun mangas tuntuu löytyvän näitä tosi jänniä vampyyrikonsepteja niin paljon niin aina, aina jaksan jotenkin ilahtua siitä, miten paljon semmoista luovaa voimaa on käytetty siihen, että saa jonkun vähän tämmöisen pölyisen teiniseksikkään konseptin niin kuin vampyyrit aina vaan uusilla jännillä tavoilla toteutettua ja, ja elvytettyä, niin se on mun mielestä vaan ihan super siistiä. Ja tässä on kyllä tämä vampyyrin lore on, niin kuin kaikki tässä sarjassa, aivan jotenkin niin kuin super semmost makaaberia ja kummallista ja outoa. Mutta oikeastaan se sopii mun mielestä Minju tyyliin tosi hyvin, koska mm. se on hyvin mielenkiintoinen mangaka juuri sen takia, että sen tarinat on aina tosi semmoisia tuskastuttavia ja turhauttavia lukea, koska kaikki ne niiden hahmojen väärät valinnat tuntuu aina hirveän pahalta, koska meille kerrotaan hirveän tarkasti, että miksi ne on päätynyt niihin väärin valintoihin ja se tekee niistä aika ymmärrettäviä. Mm. Me ei olla taidettu aiemmin puhua tässä podcastissa Setonomi Susiron sarjoista aiemmin. Ei, ei. Et sä olet joskus sanonut jotain heartbroken chocolatierista ohimennen. Joo, meillä oli, kysyttiin, että mikä on mitä on semmoiset sarjat, mitä ei ole lisensoitu, mm. mitkä me kovasti haluttaisiin lisensoitavaksi. Niin, tosiaan joo. Ja sitten oli No Nai Poison joka on ranskaksi totta kai, kuten kaikki hyvät mangat. Ranska on löytänyt Misusiron ihan eri tavalla kuin jenkit. Se on... Sääli, että jenkit ei ole ymmärtänyt, miten hieno, hieno mangakaan tässä on kyseessä. Mm. Mutta joo, nimenomaan ei olla puhuttu kauheasti siitä ja sen tyylistä, mutta se on mulle hirveän tärkeä mangaka ollut siis ammusista ajoista lähtien. Se on yksi mun ensimmäisiä suosikkimangankoita itse asiassa. Ja sen tyyli on vähän tämmöinen introspektiivinen identiteetin ja psyyken pyörittely, jossa tyylisesti yhdistellään tämmöisiä kevyempiä ja synkempiä elementtejä, niin kuin tässäkin sarjassa on, että Toisaalta niin kuin tosi sellaista ällöä, mutta toisaalta hyvinkin, välillä hyvinkin humoristista ja kevyttä ja muuta tämmöistä. Paitsi, että se huumorikin usein on aika semmoista mustahkoa. Mm, joo, no kyllä joo. Ja sillä on vähän semmoinen jäykkä ja vähän vanhanaikainen piirtotyyli, että joistain shokeraantumisilmeistä ja huutamisesta saattaa tulla vähän ehkä jopa rioko Ikeda mieleen, semmoiset neljönmuotoiset suut, jotka on pelkkää valkosta ja sitten aina kun ne suut on aina semmoiset tietyn muotoiset ja sitten valkosta näkyy sieltä ja se on jotenkin semmoinen aika vanhanaikainen hahmodesign elementti mun mielestä. Joo, lisäksi ilmetyöskentely on aika sellaista jäykkää. Mm. Ja se on vähän hassua, kun ne hahmot vähän aina tuijottelee eteensä niin kuin kuolleet kalat. Ei, ei niin kuin ihan kauhean sielukkaat silmät ja ilmeet ja sillä Mutta toisaalta mielestäni se yleensä sopii kauhean hyvin sen tyyppisiin tarinoihin, mitä se tekee. Että niin tämmöinen teos, missä kaikki hahmot pitää kasvoillaan semmoista ikään kuin naamiota koko ajan että kukaan ei ole niin, niin, läheinen toisen kanssa, että voisi vaan olla toisen kanssa, vaan nämä kaikki niin kun suojautuu kauhean voimakkaasti ja pyrkii näyttämään erilaiselta kuin mitä on muille. Ja silleen, niin se siihen se mun mielestä toimii kauhean hyvin. Ja myöskin siihen, että nämä hahmojen kanssa käyminen on semmoista aika viileitä usein, sillä että ne niin kylmät, tyhjät silmät toimii siihen tosi hyvin. Tulee semmoinen hyytävän dramaattinen fiilis. Hmm. Se on jännä, miten tämä on yhtä aikaa synkkä ja sitten tosi hypsä. Okei, meillä on tämmöinen 28-vuotias nainen, joka käytännössä uudelleen syntyy 16-vuotiaan eurooppalaisen kiharatukkaprinsessan kehoon ja elää sitten neljän komean miehen kanssa länsimaisessa talossa käyttäen söpöjä vaatteita ja syömässä herkkuruokia joka päivä. Niin siellä kaksi niistä vampyyrijäbistä on kaksoset Kai ja Reiji, joista toinen tekee tosi hyviä suolaisia ruokia ja toinen tekee tosi hyviä makeita jälkkäreitä. Mm. Ja ne on vuosien ajan keränneet sinne kaikki söpöi vaatteita ihan vaan sitä varten, että tulisikohan tästä Agnieszkasta vielä joskus heräille oleva. Jotenkin tämmöinen jopa deittipelimäinen konsepti. Mutta sitten on tosi ällö samalla, sillä lailla, et puhutaan jatkuvasti lisääntymisestä ja siementämisestä ja kaikesta musta tällaisesta epäromanttisesta. Mä katson, että japaniksi nää käyttää termiä hanshoku, eli lisääntyminen. Ja tässä englanninkielisessä käännöksessä on käytetty sana propagation, varmaan sen takia, että se sopisi paremmin tähän kasviteemaan. Me voitaisiin ehkä pölyttämisestä tässä, mutta se on ehkä... Voidaanko mennä vähän pölyttämään? <laughs> niin, mutta se on niin sillä että no niin, täällä sitten käydään treffeillä ja lähennytään kaikkien kanssa. Ja nyt sinun on, Ali, se arvottava, että kuka meistä on paras ori? tai nimenomaan ei arvottava, vaan tutkittava ja tarkkailtava ja tehtävä mm. valistunut päätös. Mm. Ja sitten kaikki romanttiset kohtaukset kuitenkin sillä, että no niin, oletko jo valinnut minut lisääntymiskumppaniksesi? Ja sitten Alison sillä, mm, no, oh, katsotaanpas vielä vähän. Mutta se on sillä jännä, että ne ei voi pakottaa tätä tekemään mitään. Et ihan suoraan sanotaan, että joo, sä voit vaikka tässä sata vuotta arpoa, että, että kenen kanssa haluat lisääntyä vai haluatko ollenkaan, että vampyyrien on pakko suostua ja totella, koska niillä on niiden omat biologiset insentiivit, että ne haluaa lisääntyä, mutta ei ne pysty pakottamaan eikä ne pysty myöskään tekemään mitään sen tahdon vastaista ja siellä sitten eletään. Ja se on tosiaan se, että alisella on nyt kaikki vampyyriiden... Kivat puolet, niin kuin se, että se on kuolematon ja ikuisesti nuori, mutta sillä ei ilmeisesti myöskään ole tätä ö, rajallista elinkaarta ei, ja olla koska se juttu, iskassa, niin, eikä olla koskien niskassa. Kun se juttu oli just se, että että siinä ääniraudassa se taika pystyi tekemään ihmisnaisesta kuolemattoman niin, että se elää yhtä pitkään kuin se vampyyri, hmm. niin, että ne voi elää. Yhdessä pitkään. Ikuisesti Olkoonkin, että sitten kun lisäännytään, niin sitten se on siinä vähän. Niin, niin Mutta semmoinen, että ne voi niinku mitottaa elinikänsä sillä yhteiseksi. Joo. Joo. Ja, ja se on sillä jännä, että niin kuin, voitko sä luottaa mihinkään, mitä nämä vampyyrijävät sanoo, kun ne lopulta kuitenkin vaan. Haluu, haluu päästä, päästä paneen. Niin. Ja kaikki romantiikka ja liehittely on loppujen lopuksi ihan vaan sen palveluksessa. Mutta sitten toisaalta, miten tämä eroo normaaleista ihmismiehistä? Eroiko se yhtään mitenkään? Niin, ja ylipäänsä se ihan kiinnostava allegoria normaaleihin ihmissuhteisiin, jotka tämmöisen niinku kyynisen näkemyksen mukaan on kuitenkin aina tietyn näköistä vaihtokauppaa. Kyyninen on ehkä tosi hyvä sana kuvaamaan Misusiron kerrontatyyliä. Kyllä, mm. se, on, se, on, se on just oikea sana. Ja se itsekin jossain siellä loppupuheissaan kertoo, että se on halunnut nimenomaan kertoa tämän tämmöisenä rakkaustarinana, joka yhdistää kyynistä ja romanttista suhtautumista. Tässä on kyllä paljon enemmän sitä kyynistä. Joo, mä itse asiassa tuossa viimeisen pokkarin loppupuheenvuorossa siellä tuli kyllä aika semmoista epäfeminististä puhetta, että mitäs, otappas mä luen näytää. Things go well when men and women work together by separating roles, but when they merely want to get along comfortably, it's difficult. The more I learn, the more I feel that way. Are other animals that way? Is our highly developed intelligence to blame? When men and women are apart, it conjures romance. But when they're close together, they give up in the face of reality. Oi voi. Joo, näin ne japanilaiset Joo. siellä. Ja se on ihan kauhea, koska mun mielestä minun on, on sen, sen, psykologinen kerronta on tosi sellaista kireitä ja tiivistä ja terävää, mutta sitten sen loppu Puheenvuorot on aina semmoisia, että mä oon vaan sillä lailla, että oo hiljaa. Oon vaan hiljaa. Kerro tää sun tarina vaan. Mä en halua kuulla sun mielipiteitä. Ihan pari naisten mielipiteitä sukupuoliasioista. Joo, mm. mutta tässä se mun mielestä toimii kauhean hyvin siinä mielessä, että tässä on niinku tosi paljon ikäviä ajatuksia tulee naisten ja miesten välisistä suhteista ja sellaisista. Niin kuin vaikka se, että kun meillä on siellä vampyyripesässä Dimitrin lisäksi ne kaksospojat, ja sitten on tämä Leo, joka on entinen mallipoika. Ja se siellä jossain kohtaa valittaa, että olen liian läheiseksi tullut Alisen kanssa ja siksi hän näkee minut vain ystävänä eikä miehenä. Ja sitten tämmöistä, niin että ystävyys ja seurustelu tai tämmöinen seksuaalinen mm, ihastus. Päättyi friendzonelle, kun mm, mm. oli liian läheinen hänen kanssaan, Niin, no Joo. japanilaiset ajattelee tällä, että intohimo syntyy epäsuhdasta ja Joo. seksuaalinen jännite syntyy siitä, että ei olla kavereita, vaan näet toisen miehenä ja naisena. Ja... Niin, Mutta tämmöistä, mm. mikä ei niin kuin sovi länsimaiseen tasa-arvoajatteluun ollenkaan. Mm, Miehekkyys on määrätietoisuutta ja ottamista ja suunnitelmallisuutta ja naisen tehtävänä on valita sitten se paras mies lisääntymiseen. Mutta periaatteessa mua ei haittaa nää niin paljon kuin monessa muussa sarjassa, koska täällä on lähtökohtaisesti niin kuin tuossa kun kerroit tota, että mistä tarina kertoo ja puhuttiin noista, että miten ne vampyyrit on, niin tämä on aivan päivän selvää, että tää on niin makaberi ja myrkyllinen ja kyyninen sarja ihan by design ja tahallaan ja tarkoituksella, että se, ne, ne niin kuin myrkylliset ajatukset mies- ja naissuhteista vaan sopii siihen joukkoon. Mm. Joskin musta vaan tuntuu, että tämä vaan menee osaksi sitä, että japanilaiset on sillä joo, tämmöinen tämä maailma on, eikös ole ikävää, että joudumme tällaisessa maailmassa elämään, mutta ei sille voi mitään. Tämmöisessä maailmassa elämme. Niin. Ja sitten tämä on vaan tämmöistä pyörittely, että niin kuin tätä asiaa voisi katsoa tältäkin kannalta. Toisaalta minun on myös semmoinen tietty toiveikkuus siinä sen kyynisyyden reunamilla, että tavallaan se ajatus että sen töissä usein on ja tässä tosi vahvasti kanssa, että elämä on tosi vaikeaa ja kamalaa ja ihmiset on aika vaikeita ja kamalia, mutta et sit siitä kaauksesta on mahdollista löytää myös hyviä juttuja ja hyviä yhteyksiä ja kasvaa ihmisenä, ja semmoinen tietty ihmisyyden epätäydellisyys on kamalaa ja kaunista. Wabi-sabi kuule. Ihanaa wabi-sabia. Mm -hmm. <laughs> Joo, mutta just se, että nämä kaikki hahmot on semmoisia aika itsekkäitä ja julmia ja kylmiä, ja ajattelee hirveän paljon just itsensä kautta asioita, ja ne, ne hyvät jutut, mitä ne haluaa tehdä muille, niin aina linkittyy jotenkin niihin, niiden omaan intressiin. Ja se on mun mielestä hirveän jännä lähtökohta, että tämä on niin rehellisesti sellainen, että tässä haetaan yhteyksiä sen itsekeskeisyyden kautta ja oman intressin kautta. Ja just sillä tavalla rakennetaan sitä allegoriaa normaaliin ihmiselämään, jossa ei ole tämmöisiä skitsovampyyrijuttuja, mutta jossa myöskin tosissaan se kyyninen katsantokanta on, että kaikki on vähän sellaista vaihtokauppaa ja equivalent Exchangeä, niin kuin alkemistissa. Ja ennen kuin mennään hahmoihin tarkemmin, niin voisin vielä sanoa, että kun tuossa viime jaksossa puhuttiin siitä Witch Hat Atelierin seiska pokkarista, niin mä sanoin siinä, että mä tykkään aina, kun tämmöisessä jatkuvajuonisessa sarjassa näkyy sellaista pokkaripituuden mukaan menevää rakennetta, että kussakin pokkarissa tarinaa keskitytään vaikka tiettyyn hahmoon tai hahmosuhteeseen tai juonikiekuraan tai teemaan, vaikka ei olekaan niitä mitään selkeitä juonikaarirajoja tai sen tyyppisiä, niin tässä näkyy mun mielestä tosi kivasti semmoinen hyvin selkeä pokkarirakenne, että jokainen pokkari muodostaa tavallaan semmoisen kokonaisuuden, joka keskittyy tiettyyn hahmosuhteeseen tai teemaan, mutta sitten kuitenkin jatkaa sitä samaa tarinaa myös samalla saumattomasti. Se tuo semmoista tiettyä rytmikkyyttä tarinaan, auttaa niinku muistamaan, että mitä missäkin kohtaa tapahtuu. Silleen, että toi oli se pokkari, missä oli noi siistit jutut ja toi oli sit se, missä oli nämä toiset siistit jutut. Sillä, että se tarina ei ole niinku yhtä ja samaa pötköä ikään kuin, vaan että se rytmittyy vähän eri tavalla. Niin ehkä sen takia tykkään siitä. Mutta just sillä tavalla, miten tässä on, että ykköspokkari on hirveän selkeästi se prologi, missä kerrotaan Dimitrin tausta. Kakkospokkarissa Ali se sitten tutustuu näihin vampyyripoikien ja tähän systeemiin ja loreen enemmän ja kolmospokkarissa on sitten tämä Alisen ja tämän ex-mallin Leon välinen karsee-hippaleikki ja niin edelleen, että ne niinku keskittyy aina johonkin tiettyyn juttuun. Aivan totta, joo ja sitten siinä yhdessä pokkarissa oli se takauma, jossa lueskeltiin niitä vanhoja päiväkirjoja ja muuta tämmöistä, joo Jep. totta. Puhutaan sitten näistä hahmoista vähän tarkemmin. Ää, jätetään jonkun verran myöhempiä juonenkäänteitä ja sellaisia asioita erillisen spoileriosion taakse tonne loppuun, mutta puhutaan tällä yleisellä tasolla näin aluksi. Ää, nämä vampyyrithän ei oikeastaan tee yhtään mitään tai halu yhtään mitään. Gentlemen of leisure. Kyllä, vapaa herra. Ää, siellä Alisakin hämmentyy, että te olette vaan jotain neettejä täällä, elätte näillä Dimitrin rahoilla, koska totta kai vampyyrit voi tienata osakekaupoilla hyvinkin paljon rahaa, kun on kaikki maailman aika oottaa vaan, että kurssit kääntyy nousuun. Ja siellä sitten ö, vähän niin kuin huvikseen pyörittävät semmoista kellarikerroksessa olevaa kahvilaa siellä jossain, jonkun matkan päässä siitä kartanosta siellä Shibujassa. Tai ei oikeastaan huvikseen, vaan sen takia, että mut vampyyrit löytäisivät heidän pesänsä eivätkä jäisi yksin harhailemaan, koska niillä on siinä niiden kahvilan logossa se ruusutribaali, jonka kuka tahansa, joka sellainen sen hassun ruusun muotoisen arvenun niskaansa saanut, niin voi sitten tunnistaa. Aivan joo. Se on semmoinen aika rähjäinen kahvilan tapanen ja Ali se sitten sanoo, että jos teidän kerran pitäisi tehdä minun vaikutus, niin saatte luvan omistautua tälle asialle ja teette siitä oikein kahvilan ja sitten ne tekee sitten tämmöisen eurooppalaisen historiallisen sisustuksen, koska se sopii tämän sarjan tyyliin ja estetiikkaan. Ja sinne sitten tulee joskus joitain hahmoja, joista tulee tärkeitä tässä näin. Mm, tässä ehkä tästä rakenteesta, ennen kuin mennään tarkemmin yksittäisiin hahmoihin, niin voisi sanoa, että tämä on mielestäni aika mielenkiintoinen, miten tämä tarina kulkee vähän niin kuin Kahdes linjassa. Et meillä on tämä päätarina, joka sijoittuu nykyaikaan, missä sitten Alice yrittää miettiä, että kukas näistä vampyyripoitsijoista nyt olisi paras. Ja sitten toisaalta tässä on aika paljon takaumia, joissa kerrotaan menneitä onnettomia rakkaustarinoita. Ja niiden pointti on se, että siellä on aina palavia tunteita, mutta aina ne päättyy onnettomasti. että semmoisia oikein herkullisen traagisia, missä järki ja tunteet on aina sillä vastakkain ja onko rakkaus intohimoa vai onko se järkevää toimintaa vai mites, miten, tällä voi edes päästä eteenpäin näillä korteilla? Mm. Alice on ihan hauska päähenkilö, koska se on semmoinen, äm kipakka ja mm, osaa laittaa nämä vampyyripojat ruotuun ja sitten riidellään aina välillä ja kaikkea muuta tämmöistä. Se on tosi semmoinen jämpti tyyppi. Et se on ollut, mm. siinä kerrotaan, että kun se on ollut opettaja vielä edellisessä elämässään, niin se oli semmoinen aika tiukka piponen opettaja mm. ja vaati, että ei selata kännykkää tunnilla ja kaikkea sellaista minkä takia se ei ollut oppilaiden ihan kauhean isossa suosiossa, kun se oli niin tiukkis. Mutta sitten tähän vampyripesään sen jämäkkyys sopii ihan hyvin ja se on ihan, siitä tulee hyvää kanssakäymistä, koska sitten ne jäpät monesti yllättyy sillä tavalla, että mm, sä näytät tolta, mutta et sä voi puhua tollain, koska se on tosissaan viiniläisprinsessan ulkomuodossa ja silleen. Mutta siinä oli siinä aika alussa tosi hauska se kohtaus, missä Dimitri ihan piruuttaan vaan selittää sille vähän niin kuin huonosti sen konseptin, että olet nyt täällä, jotta voisit lisääntyä kanssamme. Mm. Ja sitten Alice on silleen, no hitsi kun tuli luvattua, kun, kun tota, sä, sä nyt täytit oman osuutesi tästä diilistä ja paransit sen oppilaani, niin kai mäkin nyt täytän oman osuuteni. No niin, kuka ekana? Ja sitten ne jäätään vaan sillä että ne ei! Joo, kyllä. Mm. No en, ensimmäisenä tässä sitten tosiaan on tämä x mallipoika Leo, blondi, silmälasit. Ja sillä on vähän kiire tämän homman kanssa, koska koska sen elinaika on täyttymässä, kuten meille käy ilmi. Ja tämä kerrotaan meille yleisölle ja nämä kaikki vampyyrijäpät tietää sen, mutta se ei halua kertoa Aliselle siitä, koska se ei halua säälipanoa. Niin, koska se ei olisi optimi tapa lisääntyä, koska sitten se vaikuttaisi sen päätöksentekokykyyn ja, ja sitten syntyvät vampyyrin siemenet eivät olisi optimaalisia. Mm. Joo, ja tämä on tosiaan tämä vampyyrien ikääntyminen on ilmeisestikin varsin yksilöllistä, että, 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 Dimitri, joka näistä neljästä vampyyripojasta on kaikkein vanhin täällä, niin sillä ei ole vielä ihan kauhea kiire, mutta Leo, joka on vaan muutamia, muutamia kymmeniä vuosia täällä ollut, sanottiinko sitä koskaan missä vaiheessa, että miten pitkään? Se on aikaan, kun se on mallina työskennellyt ja kaikkea, niin mun mielestä se oli aika viimeaikainen, mm. mutta et sillä on aika lopussa, vaikka se on hyvinkin nuori vielä, siinä missä Kailla ja Reijilla näillä kaksosilla on ei vasta, niin niillä ei ole vielä niin mitään niin ruusuissa. Niin, sillä lailla, että ne voi laittaa laastarin siihen päälle, ei tarvitse käyttää edes korkeakauluksisia paitoja tai niin. mitään, vaikka ne on 80-vuotiaita ja muuttuivat vampyyreiksi sillä 1900-luvun alussa, kun kimonoja vielä käytettiin ja niin sillä Näin, että se on vaan, mulla oli tämmöinen teoria, että se ehkä liittyy jotenkin siihen, että Leo kävi huono mäihä, kun ei ollut optimaalinen pariutumisolosuhde hänen ö, siittäjällään. Ja. Mm, niin, siinä oli jotain sukupolvia välissä, jotka ei olleet näiden kanssa tekemisissä, vaan ilmeisesti. Niin, sitä, tässä on siis kyse siitä, että Maximilian, kun on menehtynyt pariteltuaan erään neidon kanssa. Maximilian oli siis tosiaan tämä Dimitrin entinen palvelija, joka opetti sille siellä vienissä nämä vampyyrien tavat. Jep, niin... Maximilianista on sitten, tai hän on jättänyt jälkikasvua. Hänen suora jälkikasvonsa on Kai Reigi. Ja sitten hänellä on ollut myös muuta niin kuin muita jälkeläisiä. Ja Leo on sitten näiden jonkun toisen jälkeläisen jälkeläinen. Et se on niin kuin useamman polven päässä Maximilianista. Mutta kuitenkin, kun se on eksynyt sinne kaksosten pitämään kahvilaan, niin Dimitri ja Leo on heti huomanneet, että niiden välillä se Maximilianin tota, ja Dimitrin, toisaalta Maximilianin ja Dimitrin edeltäjän Mr. Bradleyin suhde on paljon semmoinen voimakkaampi. Mystinen vampyyrien henkinen yhteys, kyllä. Joo. Joo, no Leo sitten tosiaan. Um. Leo on ihan sairas karsimo. Mm, olihan se joo, kyllä. <laughs> siis, äh, Leo on semmoinen tyyppi, josta tulee vähän niin kuin Alisen luotettu ystävä täällä vampyyripesässä ja semmoinen, e, joka on iloinen ja seurallinen ja joka tuo sellaista vähän niin kuin elämää siihen taloon ja pitää keskustelua yllä ja sillä Ja sitten tota, Alise kokee, että se on niinku kiva, että on tämmöinen tyyppi tässä ja se tykkää leosta kauheasti, mutta ei vaan verähteli. Ei vaan jotenkin lähettää. Joo, muuten. Mutta mm. sitten Leo taas on koko ajan sillä hengittää siellä niskaan, sillä lailla Eikö me voitaisiin jo panelmoida se, miten se niin kun on siinä koko aika iholla läppimässä ja tunkee sänkyyn viereen ja varastelee pusuja. Se on vaan mun mielestä niin ällöttävää. Ja jossain vaiheessa yrittää vähän raiskatakin. Ah, se oli niin, kun niin hirvittävä kohtaus, kun sitten, kun se alkaa olla niin kun tosi epätoivoissaan tämän tilanteensa kanssa, että nyt alkaa niin kuin olla aika lopussa, niin se on sillä kaksosille kakso sille selittää, että joo, mä pidän sitä alisea unessa mun familiaareilla nyt, ja sitten ne kaksoset sitä vähän sillä lailla, että ootko tosissas? No en mä nyt tietenkään, kyllä mä herätän sen niin kuin panemisen ajaksi. Puoli, puoli unessa vähän niin kuin mm, ei kuitenkaan liikkumaan pysty. No, joo, no, niin. Öö. Se oli niin, niin, niin hirvittävä, mistä ehkä voi mainita, että tässä sarjassa on jonkun verran raiskauskohtauksia. Näitähän riittää joo. Ei nyt niin kuin kymmenis, mutta sanotaanko, että neljäkin on aika paljon kuuden pokkarin sarjaan. Mm. Joo, mutta toi, toi leon setti oli vaan niin karseeta. Ja toi se on mun mielestä ihan siisti, miten siitä tulee semmoinen semmoista tosi jännittynyttä, koska Ali se tosissaan ei tiedä, että Leolla, Leolla on niin kauhea kiire sen takia, että se on menehtymässä ihan, ihan niin viittä Ja sitten Leo siellä yrittää niin kuin tingata, että no jos sun pitäisi valkkaa tänään, niin kenet sä valkkaisit? No, mutta eihän mun tarvitse valita tänään, niin mikäs kysymys toi on? No, mutta jos mietitään vaikka ajatusleikkinä, että jos maailma loppuisi huomenna, kenet sä valkkaisit? Ja sitten Alice on silleen, että jos maailma loppuisi huomenna, niin ei kai sillä lisääntymisellä sitten niin väliä ole, että sitten me pidettäisiin vain juhlat. Ja mitä mm -hmm. mä haluaisin syödä, jos maailma loppuisi huomenna? Ja se oli niin, se on niin kuin yhtä aikaa tosi hauska ja ihan sairaan traaginen ja mm -hmm. semmoinen turhauttava. Joo, no, tämä nyt ei kenenkään kenellekään tule varmaan yllätyksenä, että... Leolta lähtee henki, koska ei nyt ei vaan lähtenyt. Ei lähe, koska sitten lopulta, kun Alise on sillä että ei kun ihan oikeasti nyt lopetat, niin kyllä se sit lopulta lopettaa. Mm. Ensin uikutettua vähän, no miksi, miksi ei voida? Leossa on mun mielestä tosissaan se suhde Aliseen oli aivan semmoinen niin kuin lähyytävä, älyttävä. Mutta sen sijaan mun mielestä Leon ja Dimitrin suhde oli aika mielenkiintoinen, koska se on niin semmoinen superpassiivis-aggressiivinen ja sillä tavalla tosi intensiivinen, että se on selkeää, että ne välittää toisistaan ja Dimitri vaan tahtoisi saada Leon elämän täyttymykseen sopivalla tavalla ja sitten ne kuittailee koko aika sillä lailla kylmästi toisilleen, mutta sitten Dimitri on ihan superrikki sitten, kun Leo on menehtynyt ja se oli tosi mielenkiintoinen niiden suhde ja se heijastaa ehkä just tosi hyvin myös Dimitrin ja Maximilianin suhdetta, joka myöskin oli semmoinen vähän sillä lailla, että mm, ollaan tärkeitä toisillemme, mutta vähän vihataan kuitenkin, mutta tosi tärkeitä silti ja vähän rakastetaan ja vähän vihataan. Ja, mm. Kuten vampyyrit tekevät. Oli hyvä, kun uusimmassa leffakestit podcast jaksossa oli just juttua vampyyreistä. Ja siellä puhuivat, että yksi vampyyri Loren viehätystä osa on, että vampyyreillä tyypillisesti on tämmöisiä keskinäisiä tuksisia riippuvuussuhteita. Niin tässä niitä tosissaan on, niin ne on, ne on niin aika hyviä. Mm, ja koska ne on platonisia, niin niitä voidaan käsitellä sillä mukavan etäännyttävästi ja voidaan peilata ihmisten ihmissuhteita niitä vastaan ja kaikkea tämmöistä. Jep. Mutta Maximilianista kyllä pitää sanoa, että sillä jäpäällä oli aika huonot kortit. Mm. Niin, aluksi kun sarja alkaa ykköspokkarissa, niin on se fiilis, että no niin, sieltä se tulee se vampyyrilestat, joka esittelee sut nuoren jäbän vampyyrien maailmaan ja on semmoinen cool senpai, hiukset hyvin ja komeet vaatteet, mutta sitten se olikin vaan tosi traaginen jäpä. Että... Se oli kauhean traaginen, koska sen elämän rakkaus paritteli sitten sen Mr. Bradleyn, Piti Eli antaa omalle sempaille lisääntymistarkoituksiin. Joo, ja sitten se sai Mr. Bradleeltä kiitokseksi uhrauksestaan tämän lumotun ääniraudan, jolla se pystyisi niinku antamaan ihmisnaiselle yhtä pitkän elämänkuvan pyörille. Oletettavasti siltä varalta, että jos nyt löytyisi uusi elämänrakkaus vielä. Niin, ja sitten sekin piti käyttää toisen jävän ihastuksen niin. elossa pitämiseen. sitten ja... Dimitri vaan niinku hyökkää sisään sieltä sillä lailla, mulla on tässä tämmöinen mimmin ruumis. Herätä se on, tee jotain, älä anna sen kuolla. Tämä on käsky. Ja sitten Maximilian on sillä lailla ohitto no, ja käyttää sen ääniraudan raudan siihen. Ja se on niin, niin sairaansurullista. Ja, ja sitten vielä, miten siellä yhdessä takaumassa se selittää, että hän haluaa lisääntyä sellaisen naisen kanssa, joka jumaloi Dimitriä, koska se pelkää, että muuten sen jälkikasvu saattaisi olla vaaraksi Dimitrille. Koska hänen sisällään vello on pilvettu katkeruus. Traagista. Ja vasta sitten, kun kohtaat jälkeläiseni, niin tiedät, millainen mies todella olin. Oh, ja ne on niin, kuin niin toksisen läheisriippuvaisia keskenään, ettei mitään rajaa. Mutta just se, että ne aidosti kuitenkin rakastaa toisia ja välittää toisistaan, niin siitä tuli kauhean hyvä semmoinen, että nämä jäbät on koskettanut toistensa sydämiä ja aina uudelleen synnyttyä ne etsii toisensa. Ah niin tuhan tuomittua, mutta niin hyvää. Myöhemmin me sitten opetaan, että tämä kartano, missä nämä täällä asuu, Taisho-kaudella aikoinaan, 20-luvulla, kuuluu tämmöiselle aatelismiehelle nimeltä Isumi Koji, joka oli just semmoinen sen ajan herrasmies, mitä siihen aikaan oli, että perinnevaatteet ja kirjailija viikset ja kaunis tytär ja kuollut vaimo. Ja oli se sitten täältä pengottuaan kaappeja löytää Akikon päiväkirjan, ja sen yhden pokkarin verran lukee näitä, että mitenkäs nämä, nämä Maximilian ja Dimitri ja Agnieszkan ruumis ää, saapui aikoinaan tänne Japaniin ja asettuivat tänne taloksi ja perustivat pesän. Ja ne tulee sinne, koska tämä Izumi Koji tykkäs okkultismijutuista. Ne oli tavanneet Dimitrin kanssa aikoinaan 20 vuotta sitten, kun Dimitri oli laulanut sen vaimon syntymäpäiväjuhlissa Viinissä. Ja kertovat, että me ollaan tämmöisiä vampyyrejä. Tämän takia näytän edelleen samalta kuin 20 vuotta sitten, annas kun todistan taikavoimani. Kiinnostaisiko sua ottaa meidät elätiksi? Ja näinhän sitten tapahtuu. Ja eiköhän siinä sitten käy niin, että tytär Akiko tottakai ihastuu Dimitriin palavasti ja traagisesti, kuten taishokaudella oli tapana. Ja siitä sitten tulee ikävän manipulatiivinen suhde, koska totta kai Dimitri tahtoisi, että, että Maximilian lisääntyy jonkun sopivan mimmin kanssa ja jättää siemenensä ja tällainen. tällain näin. Oh, Dimitri on niin karsea jääpä sillä kans, kun sit ne keskustelee siitä. Maximilian on sillä lailla, että tämä on, on tota minun lisääntymisestä kyse. Minä neuvottelen tämän homman nyt hänen kanssaan. Ja Dimitri on sillä että sä et nyt tajua. ei tässä neuvotella mitään. Tässä vietellään. Vietellä. Niin. Ja sitten Dimitri adoptoidaan tämän Kreivin pojaksi ja sitten se siellä manipulatiivisesti sanoo Akikolle, että mehän olemme nyt sisaruksia, joten voimmehan totta kai pitää kädestä ja olemme läheisemmät kuin kukaan. Ja... Ai niin, voisiko sä panna tuota Maximiliania? <coughs> On <coughs> niin, niin smooth äijä. <coughs> Kyllä, täällä Kirsikan kukkien terälehtisateessa. Voisitko tehdä minulle tämän yhden jutun ja voisitko antaa henkesi vampyyrien lisääntymisen puolesta. Ja näinhän siinä sitten käy. Niin, niin kamalaa ja niin traagista. Aa. Ja no, tätä meille ei suoraan sitten näytetä, mutta, mutta tästä sitten ä, mukavat lussukakaksoset Reiji ja Kai sitten syntyivät. Ja myöskin Leon edeltäjä. Joo, jota meille ei koskaan tavata. Ja... Reiji kai on, on tämmöiset äh, kivat äh, kasvinsyöjä miespoitsut. Toinen tekee suolaset ruoat ja toinen tekee makeat. Ne on aika hyviä siinä, koska ilmeisesti ne on harjoitelleet tätä ruoanlaittoa aika pitkään olkoonkin, että vampyyrit ei tarvitse ruokaa. Niin... Mutta kyllä ne vissiin ilokseen välillä maistelee. Vähän ehkä joo, mutta ne ei niinku tarvitse. Ja, ja sitten ne tekee ruokaa Aliselle ja Alise on sillä oh, omenastruudeli, pannukakkuja ja kelmavaahtoa, kuinka ihanaa. Tää on niin bestää sarja, ku tämä estetiikka on se, että aina välillä siellä on ötököitä, jotka kiemurtelee niiden jäbien suuhun ja sieltä ulos. Ja sitten aina välillä tässä on ihana omenastruudeli pannukakku ja sitten on kerman vaatteräyksellä. Voi, voi, se koittaa estetiikkoja kaikki hyvin, mutta se on mun mielestä vaan niin hauska kontrasti, että tässä on tämmöistä ihanaa söpöä hörsellystä ja Alisella on kaikki semmoiset tosi hörsellös ihanat Mekot. mekkolit päällä ja sillä. Ja. Sitten yhdistetään tätä makaaberia kuvastoa ja sitten sellaista söpöä ihanaa tyttömäistä söpöjä jälkiruokia, niin maukkaan makuisia aterioita aa. Mm. Joo, toisella kaksosista on, on luomi silmän alla, josta ne erottaa, mutta en mä kyllä koskaan oikein muistanut, että kumpi on kumpi. Ai, mä, mun mielestä se oli hyvinkin selkeä, että mun mielestä ne erottuu tosi hyvin toisistaan, koska ö, siinä vaiheessa, kun Alice on vasta heräämässä Agnieskan ruumiissa, niin se vähän avaa silmänsä ja luulee kaita siksi lukiopojaksi, jonka kanssa se seukkas, koska niillä on samassa kohtaa syntymämerkit. Ja sitten se suutelee kaita ja sitten se ei myöhemmin, sit se vaan painuu takas tainnoksiin ja myöhemmin herää sitten kunnolla. Että siitä jää semmoinen tietty juttu, että kamera aina zoomaa kaihin, joka vähän punastelee, kun se ei ole kertonut kenellekään tästä pususta. Ja on tosi selkeä, että kai on näistä se ujompi ja varautuneempi ja hiljaisempi. Ja Reggi taas on se vähän niin kuin määrätietoisempi ja iloisempi ja juttelevaisempi. Ja kai on sitten siellä vähän sillä että jos sä tykkäät tuosta alisesta, niin minä kannatan sinua ja mun ei tarvi olla varsinaisesti tässä kisassa mukana, että mä voin olla vaan sun taustajoukko. Mm, kyllä, koska näillä on traaginen menneisyys ja mystisyys. Ja toinen näistä ei muista, että mitä asioita sen kuolemaan liittyy. Ja totta kai on selkeä, että tähän liittyy jotain traagista ja se paljastetaan sitten myöhemmin. Niin, se oli ihan, ihan siisti, miten siellä Leo ja Dimitri juttelee keskenänsä, että onko se oikeasti niin, että nuo kaksoset ei muista, että missä tilanteessa ne kuoli. Ja Dimitri on sellainen, että, että no, Reiji ehkä ei muista, mutta melkein veikkaisin, että toi Kai muistaa. Mutta se ei vaan halua kertoa, mutta joo, meillä on kaikilla meidän omat luurangot kaapeissa, että ei kannet mennä kaiveleen. Joo. Dimitrielle nämä kaksosilla mun mielestä tosi mielenkiintoinen suhde, koska se on tosi etäinen ja viileä. Semmoinen, hmm. että Dimitri ei oikein ymmärrä, kun se ei näe yhtään maksimiliania näissä kaksosissa. Sen jälkeen kun Leo kuolee, niin sit näiden suhteesta alkaa tulla semmoinen aika. Kaksoset alkaa etääntyä toisistaan, kun niille alkaa tulla vähän semmoinen vaikea jännite. Ja... Ja talosta tulee hiljaisempi ja muuta tämmöistä. Niin, ja näitä kaksosia on jo aikaisemmin hiertänyt se, että Dimitri suosii Leoa, koska se näkee Leossa Maximilianin. Mm. Ja nyt sitten tietysti, kun Leo ei ole enää paikalla olemassa ykköskilpailija, niin näillä jäbilläkin, muillakin jäbillä olisi tässä nyt sitten tilaa, mutta tämä menee vähän niin kuin sillä vaikeasti ja sillä ja tällä lailla. Sen jälkeen kun Leo sitten kuolee, niin Dimitri uskaltaa lopulta koskea aliseen fyysisesti, koska tässä on tämä juttu, että se ei ole koskaan koskenut Agnieskan ruumiiseen sataan vuoteen, koska se kokee kamalaa syyllisyyttä siitä, että se raiskas sen ja sen takia se melkein kuoli. Mm, tai yritti. Niin. Agnieska ei ihan halunnut mennä sille tielle, mutta siis. A ah, niin, tosiaan sehän oli siltä itsemurha-yritys. Nyt kun tota. Se on hyvä mainita erikseen, että Dimitri yritti tappaa itsensä siinä, koska se oli juuri kuollut, että vampyyrit kuolee, kuolee pariteltuaan. Totta, joo. Dim Dimitri oli miettinyt siinä, kun oli tajunnut, että hänestä on tullut vampyyriä. Sitten se oli vähän vahingossa laulannut sillä se ei oktaavilla jolla se pystyy tappamaan ihmisiä ja vähän oli vahingossa puolet teatteriseurueesta mennyt tappamaan itsensä seuraavana päivänä ja... Vähä, vähän vahingossa tuntuu nyt vähän hirviöiseltä olemus, niin sitten Dimitri on, on sillä lailla, että no niin, aina ai niin, että panemallako pystyy sitten päivänsä päättämään. No niin, mulla on yksi mimmi mielessä ja sitten hän menee vähän töhömään sinne ja, ja täytyy sanoa, että kyllä ihan ehkä, ehkä syytäkin vähän niin kuin kokea pahaa omaa tuntoa ja olla morkkis fiilis, koska olihan se nyt ihan sairaan karseesti tehty. Siis Agnieska oli myöskin ihastunut Dimitriin, että sehän tehtiin siellä alussa kyllä hyvin selväksi, mutta tilanne oli vähän semmoinen. No eihän tästä nyt mitään voi tulla ja, ja kihlauston sun otto -velien kanssa tai siis kasvatti ja... Lisäksi Agnieska käveli huoneeseen juuri kun Dimitri oli käskenyt sen sulhasen öö, tappamaan, tappamaan itsensä, itsensä ja sitten se oli lätännyt päänsä ikkunasta läpi ja iskenyt kurkkunsa lasin ja sitten se oli imemässä Dimitri siinä verta ja sillä ja... tulee sinne sillä okei, mitäs helvettiä täällä tapahtuu? Mutta pointtina, Dimitri ja. on nyt perinteinen, traaginen räytyvä ja kärsivä vampyyri Joo, tosin Dimitrissä on se erikoisuus, että me tiedetään alusta asti, miksi se on semmoinen. Niin, koska, koska... tätä ei tosiaan kerrota tätä Dimitrin juttua takaumana, vaan se kerrotaan, se on kaksi kolmasosaa ykköspokkarista tämä kaikki, mitä tapahtuu siellä sata vuotta sitten Itävallassa. Niin. Et sen olisi voinut tehdä myöskin sillä lailla, ja mikäli tästä sarjasta joskus anime tehtäisiin, niin epäilemättä tämä kannattaisi aloittaa sillä enemmän mystisesti, että me aloitetaan tästä Alisen elämästä asusa nimisenä opettajana siellä nykypäivän Tokiossa ja sitten mä vähän mietittäisin, että kuka tämä Dimitri on ja sieltä se varjoista kattelee ja ötököillään seurailee tätä ja sitten tapahtuu onnettomuus ja sitten me voitaisiin kertoa tämä kaikki takaumana myöhemmin tai ehkä jopa useampana takaumana tai jotain. Palastellen niin. Joo, mutta tämä on tämmöinen, niin kuin mä sanoin tuossa alussa, niin Misusiron tyyliin kuuluu vähän se, että meidän lukijoiden pitää tietää, miksi ne toimii niin kuin ne toimii. Sellainen, että se jännittävä salaperäinen mies ei olekaan itse asiassa kauhean jännittävä ja salaperäinen meille yleisölle, vaan sille hahmolle siinä sarjassa, mutta me täällä niin kun, sivun toisella puolella kyllä hahmotetaan täysin, että miksi se toimii niin kuin se toimii, ja sen takia se tulee aika semmoisena traagisena kanssa, että se ei ole niin kun, halunnut tämän, tota, se kokee niin pahaa syyllisyyttä siitä, että yritti väkisin ottaa agnieskan ja ajoi hänet murhaan, että se ei sitten niin kun, suostu koskemaan siihen ruumiiseen, vaan se oli aina Maximilian, joka sitä kantoi ja sillä ja Dimitri sitten tässä Leon kuoleman jälkeen on tosi sureva, että se on, siellä on ollut se niin kuin aito merkityksellisyys ja toisaalta Alisella on myös se syyllisyys siitä, että se saa vasta, vasta sitten jälkikäteen tietää, että niin Leo oli kuolemassa ja sen takia sillä oli niin kauhean kiire. Ja sitten ne vähän niin kuin bondaa ja lohduttaa toisiaan siinä tilanteessa. Ja se on eka kerta, kun Dimitri oikeastaan avaa sydäntään Aliselle. Se on, Dimitri on aikaisemmin ollut sillä tarkoituksellisen kylmä etäinen, ja etäinen ja niin, älö. se ajattelee, että minulla ei ole tässä isässä hevosta. Niin. Minulla ei ole oikeutta, että joo, Leo, menepä sinä panemaan tai jotain. Mm. Mm, niin, ja, ja se on, oli mun mielestä kansian siisti, miten Alis miettii, että kun hänestä ei tuntunut oikealta panna Leon kanssa, kun se tuntui siltä, että en ollut niinku oikeasti valitsemassa Leoa, vaan mut vähän niinku ohjailtiin ja pakotettiin valitsemaan Leo. Niin, että se oli siinä niinku eniten tyrkyllä, mutta ei se tarkoita sitä, että se olisi oikeastaan ollut ehkä niinku paras. Niin, ja, ja, sehän oli nimenomaan Dimitrin suunnitelma, ja Dimitri halusi näyttäytyä Aliselle ikävänä tyyppinä, jotta se olisi pois kirjoista. Mutta mut siinä just sit, kun ne lohduttaa toisiaan Leon kuoleman jälkeen ja Dimitri avautuu Aliselle, niin se oli mun mielestä tosi kaunis kohtaus, missä tota ensin ne riitelee ja Dimitri kiukuttelee Aliselle ja syyttää sitä siitä, että no kun et valinnut Leoa ajoissa ja ihan, ihan, ihan tyhmä Mimmi olet, miksi et osannut toimia niin kuin olisi pitänyt. Ja sitten myöhemmin se pyytää anteeksi, että joo, mä tiedän, että sä et voinut tietää. Se nimenomaisesti ei halunnut, että sulle kerrotaan, et tehnyt mitään väärin, vaan se teki väärin, kun se ei kertonut siitä tilanteesta. Ja sitten ne on yhdessä vähän turhautuneita Leon toimintaan. Ja sitten Dimitri miettii tuskaisena kaikkia virheitä ja mitä se on elämässään tehnyt. Ja koskettaa toisiaan ekan kerran, kun Ali se halaa sitä. Ja se oli kaunis kohtaus. Ja se oli kiva, että se tuli semmoisen keskustelun myötä, missä muisteltiin kuollutta ja muisteltiin hyviä juttuja ja huonoja juttuja. Ja musta oli kiva, että Dimitri pyysi anteeksi, koska se oli ollut tyhmä, koska tässä sarjassa Alise ja Dimitri on niinku tyhmiä toisilleen sillä koko aika. Me tarvitaan tähän, koska sehän nyt on joka ikiselle selvää, että mikä tämä paritus tässä sarjassa on. Se on aivan selkeä alusta asti, että Dimitri on se ainoa näistä jäbistä, mihin alis kokee seksuaalista viehätystä. Joo, ja se on, se on selkeää, että tähän tämä on menossa, ja sitten meidän pitää kasata kaiken näköisiä esteitä tähän tielle. Ja Dimitri on sillä lailla, se on mun mielestä tosi mielenkiintoinen hahmo myös. Sellainen oikein priima Minsun hahmo joka on samalla tosi karsea jäbä, joka yrittää kauheasti olla parempi tyyppi. Ja sitten se on kuitenkin myöskin tosi hyvä tyyppi, joka yrittää kaikin voimin olla tosi karsea jäbä. Ja sit se on kauhean ristiriitainen ja vaikea. Ja, ja, se on mun mielestä siistiä, että me niinku nähdään se koko prosessi, eikä vaan sillä että tämä on tämä vaikea mystinen tyyppi. Miksi se käyttäytyy aina noin, niin kuin on hirveän yleistä. Tulee vähän vanitas mieleen. Vähän joo. Hmm. Semmoinen, että se vaan niinku rellestää jotain ihmeellistä itekseen aina ja pikkusen vähän itsetuhoisuutta siellä joukossa ja vähän haluaa, että kaikki vihaa häntä ja tällaista. Mutta me tiedetään, mikä Dimitrin taustassa saa sen tunteen aikaan ja me ollaan vähän niin kuin samaa mieltä, että niin, että me tiedetään, että olihan se aika kamala jätkä. Mm. Ennen kuin mennään spoileri-osioon, niin puhutaan pikkusen julkaisusta vähän sen. Ja tämähän on visin julkaisu tosiaan vuodelta 2014 2014-2015 julkaistiin. Ja sähän hän kirjoitit tästä silloin Animelehteenkin semmoisen pitemmän arvostelun. Näin oli. Mä olin jo aikaisemmin ihastunut tähän, kun oli ranska lukenut. Ja sehän on semmoinen julkaisu, mitä Visilla on, eli korvatut ääniefektit ja oikein laadukas käännös ja kaikkea muuta tämmöistä. Siinä oli yksi isompi kömpelyys, joka syntyi siitä, että yksi asia ei ollut ollut selvä heti siellä sarjan alussa. Kun se on mun mielestä jännä, kun mun mielestä se oli nimenomaan selvä, jos sä puhut siitä isumikoodista. Puhun, joo. Joo, tässä al alussa puhutaan kreivi-isumikoodista, joka sitten oli se tyyppi, joka adoptoi Dimitrin. Mm mutta sitten myöhemmin se muuttui niin kuin muotoon Koji Isumi, niin että Koji olisi se etunimi ja Isumi sukunimi. Niin, koska... Ja aikaisemmin se oli tosissaan muotoiltu niin, että Isumi Koji on se sukunimi, ja eikä sitä etunimiä tiedetäkään. Mm. Se on siinä, kun siinä alussa Dimitri aluksi esittelee itsensä Isumi Kojuksi ja sitten Dimitri Lewandowskiksi, mutta siinä on se juttu, että se Kreivi adoptoi sen, joten se on nyt yksi näistä tyypeistä, joilla on kaksi sukunimeä, jotka on kummallakin puolella sen etunimeä, että länsimainen sukunimi on toisella puolella ja japanilainen sukunimi toisella. Että mm. niin kuin, se on isumi Koji Dimitri Lewandowski, vähän niin kuin Sorry, Asuka Langley tai yep. tällainen, näin tämmöiset hahmot. Joo, ja sitten jostain syystä se kääntäjä ei ole sitten, mä katsoin, että niissä oli kyllä sama kääntäjä kaikissa pokkareissa, mutta et silloin mennyt sitten sekaisin siellä myöhemmissä pokkareissa, että Todennäköisesti ei olekaan, joo. Niin, ei joka Izumi Koji, vaan onkin Koji Isumi. Mm, joo, no kun on tommonen hankala sukunimi, jonka voisi yhtä lailla luulla olevan myöskin etunimisukunimiyhdistelmä, niin tämmöisiä voi käydä. Joo, mutta sinällään toi kääntäjä John Wery tekee kyllä mun mielestä tosi hyvää työtä siinä, et etenkin Dimitri puhuu sillä ihanan hienon kuulosilla sanoilla aina foolish, affectation, reverence. Ja sit, kun se puhuu jostain noonaamioisten niin se on vaan sillai, they were beautiful, perhaps a trifle frightening, but beautiful. Ja se on vaan niin hienoa, mitä se puhuu tuommoisin sanoilla. Mm. Et, et siitä tulee semmoinen vanhahtava fiilis. Sen sijaan ne kaksoset esimerkiksi ei puhu vastaavasti. Se on sillä lailla jännä, kun no ehkä se johtuu siitä, että ne oli vaan jotain maalaispoikia silloin 80 vuotta <hämmö> sitten. Eivätkö koskaan ole nähneet mitään niin. mm. mutta tietysti Dimitri on nimenomaan sitten tämmöinen kreivin arvoinen nykyisin ja kaikkea, tai ollut sieltä. sieltä. Niin, no siihen ah. aikaan, kun Japanissa vielä aatelisarvo oli. Niin, mutta... Ne mutta lopetettiin sen... no toisen maailmansodan jälkeen. No joo, mutta et se se on ollut hienoissa piireissä. Jep, kyllä. Joo. Jo ennenkin sitä siellä Euroopassa. Kyllä. Sääli, että tästä nykyään alkaa olla aika pahasti painosloppu tästä Visin julkaisusta. Mä kauhistuin, kun mä katselin Visin sivua, ja niillä ei edes ollut enää alasivua tälle sarjalle. Että ne on vissiin vaan hyljännyt koko Black Rose alisen. Niin. Ko, tarkoittaako se sitten käytännössä sitä, että no ei me teetä enää uusintapainoksia ja lisenssi on rauennut tai jotain? Mahdollisesti. Ja se on kamalaa, koska, koska siis tämä sarjahan jää ihan törkeeseen cliffhangeriin. No ei nyt ihan törkeeseen. No on se nyt aika törkeä. Mun mielestä se on enemmänkin sillä että no niin, end of part one nähdään. No niinhän se joskus. on. Joo, end of part one, jossa kyllä aika kova draamaa part kakkoseen työstetään. Ja siis Mishushirohan tuossa Pari vuotta sitten aloitti sen jatko-osankin, josta on yksi pokkari jo ilmestynyt. Oliko se pari vuotta sitten vai oliko se viime vuonna? Tai se oli viime vuonna itse asiassa, koska siitä on yksi pokkari vasta tullut kaiketi. Niin katsotaan, se olisi kiva, jos Vis innostuisi jul julkaisemaan, painamaan uusinta painokset tästä ja, ja ottamaan lisenssin siitä uudestakin sarjasta, koska mä haluaisin kyllä tosi paljon tietää, mitä tapahtuu, mutta yh. Kyllä. Joo, ja kun kyseessä on Visin julkaisu, niin eihän tätä tietenkään diginäkään ole koskaan. Me ei täällä Euroopassa saatu, joten se on silloin. Niin on kyllä niin perseestä sen osalta. Se olisi, niillä olisi niin paljon sarjoja, etenkin noit niiden fantasiasohjoja, mitä mä mieluusti lukisin nimenomaan diginä, mitä en tarvitsisi välttämättä omaan hyllyyn, jotain Jona of the Dawnia ja sillä mutta kun niitä ei saa, niin sitten on pakko ostaa se pokkari, jos haluaa sitä lukea. Hmm. Mutta mennäänpä sitten spoileri spoileriosioon. No ensinnäkin Leon kuolemaanhan liittyy kaiken näköistä muutakin hommaa, koska tänne näiden vampyyrien baariin kahvilaan, mikä se nyt onkaan, on tullut tämmöinen muuan kuolettavasti sairas kirjailija Mimmi. Ja Leo sitten on vähän pyöritellyt sitä siinä kyljessä ja, ja on luvannut, että mikäli suostut tämmöiseen yhteen juttuun, niin tässä olisi näitä mun familiaareja, jotka pystyy lievittämään sun tuskia ja antamaan sulle vähän lisää elinvoimaa, jotta pystyt saamaan kirjasi valmiiksi, kuten haluat. Ja sitten kun Leo kuolee, niin, niin käy ilmi, että tämä lupaushan oli se, että tota, joo, sinun on ö, pariteltava kanssani ja, ja kannettava vampyyri siemeneni. Ja sitten kuolet kuukauden päästä ja tämähän oli sopinut tälle kohta muutenkin kuolevalle kirjailijamimmille oikein hyvin. Hyvä varasuunnitelma. Joo, ja sitten, sitten Leo kuolee ja me itketään Leo ja sitten tämä... Nainen tulee sieltä vaan niinku ovelle ja on sillä että moi, Leo käski mun tulee tänne. Ja sitten vähän sotkee alisen kuviot, kun yhtäkkiä koko pesän pitääkin keskittyä tämän raskaana olevan naisen hoitamiseen, tai eihän se niin kuin sillä raskaana ole, mutta... mutta Niin, ja sitten hiljalleen alkaa vähän näkö mennä, ja se tarvitsee tosiaan verta joka päivä, tai ei verta, vaan mahlaa, kuten vampyyrit sitä kutsuvat. Ja ne voi olla mitä, vähän... mitä, vaan ruumiin nesteitä, kaikki kelpaa. Joo. ja vähän tässä tulee on... semmoinen mustasukkainen fiilis. Tässähän ja... on siis se juttu, että Nämä vampyyrit eivät pysty lisääntymään silloin, jos niiden pesässä on hoidettavana tämmöinen, tämmöinen hedelmöitetty nainen. Mun mielestä se jätettiin vähän epämääräiseksi. Että Mun niinku, onko se, se oikeasti näin vai onko se enemmän vaan semmoinen, no meillä on nyt vähän muita prioriteetteja tästä toistaiseksi, semmoinen sosiaalinen juttu Mun vai mielestä Siinä vihjattiin juttu sen, vai... sen, sen tota, Akiko, oliko se Akiko se? Isumi tytär. Joo, oli. Niin senkin kohdalla mun mielestä vihjattiin, että siellä ne oli pannut Dimitrin kanssa sen viimeisen kuukauden ajan kivasti. Ai, okei. Okay. Hmm. Tai siis no. kun oli se, että päiväkirja vain päättyi, ja sitten Ali on sellainen, Oliko se niin sanoin kumautamalta, että ei en voinut enää sanoiksi laittaa? Niin, no mä jotenkin ajattelin, että se oli vaan sitä, että ja sitten ne istuskeli siellä vierutesten ja, ja puhuivat toiselleen rakkauden sanoja. Ja, ja että niin kuin se oli vaan, kun siinä vaiheessa me ei ihan vielä tiedetty tätä sarjaa, että miten tämä lisääntymisen viimeinen vaihe menee. Niin se oli vähän mun mielestä semmoinen auki jätetty vielä siinä vaiheessa. Ja, ja Alisa jäi vähän miettimään, että hmm, mitäköhän sitten tapahtui konkreettisesti. Mm. Joo, mä sain sitten semmoisen fiiliksen, että ne, ne pystyy panee silleen, koska Dimitri sanoi, että on niinku muitakin tapoja kuin tämmöinen niinku syljen vaihtaminen suusta suuhun. Aa, mä en huomannut tätä ollenkaan. Okei, okay, no Joo. sovitaan näin. <laughs> M mutta sehän on just näin, että Dimitri on siellä... Tota, syljen kautta mahlaa vaihtamassa sen mimmin kanssa, ja Ali, se ei ihan kauheasti tykkää katella, koska vähän mustasukkainen, ja vähän tuntuu siltä, että no, se Leokin vähän semmoinen, tota... Leolla oli varasuunnitelma, mm. kuitenkin ei tunnu, mietittynä. En, ei, ei tunnu enää kauhean romanttiselta se traaginen kuolema. Mm kun sitten se, se jäbällä oli suunnitelma B siellä, Mimmi B-taskussa. Mutta mm. se on siitä olevatta ihan sötti, sy miten nämä, sen kuukauden ajan nämä tytöt saa kuiten siinä bondata keskenään ja vähän niin kuin ystävystyvät siinä ja istuvat teillä ja puhuvat tyttöjen juttuja siitä, että minkälainen tämä vampyyrin hede onkaan. Ja sitten näin käy ja, ja sitten kävellään sinne lehtoon ja tulee tämä dramaattinen kelopuuksi muuttuminen ja kukkaan puhkeaminen ja... Oi hieno kohtaus. Perhoset lähtee lentoon ja joo, kyllä, vähän niin kuin utas. Hmm. Sitten kaksoset. Ah, kaksoset. Mm. Ni niillä on kyllä semmoiset setit, että huh huh huh. Joo, me tiedettiin jo valmiiksi, että toinen näistä oli ollut äh, heikko terveyksinen ja oli ollut pian kuolemassa, köhkö, verta nenäliinaan ja muuta tämmöistä. Ja sillä oli ollut kihlattu semmoinen kiva naapurin tyttö, joka oli rakastunut sitä syvästi ja oli ollut sillä tavalla, toivottavasti paranet joskus, niin voimme mennä naimisiin. Ja veli kattelee sieltä pylvään takaa sillä lailla, että minkä mulla takia. Mulla ei ole kihlattua, vaikka niin. mä oon elämässä pitempään. Kyllä. Ja no, näin hän siinä sitten kävi, että tuota, se näistä velistä, joka ei ollut kuoleman sairas, niin oli raiskannut sitten tämän kihlatun. Ja sitten velipoika tulee sieltä ovesta sisään ja sillä mitäs täällä tapahtuu? Joo, ja sitten eipä muuta kuin hakee pyssyn ja ampuu mimmiä mahan sillä lailla, että nyt et ainakaan voi tulla hänelle raskaaksi ja sitten se ampuu myös veljensä. Mm. Ja sitten se jää maajäristyksen alle. Ja kuolee. Ja sitten ei muista veli. tätä, että mitäs tässä, tai siis veli, se ammuttu veli ei muista sitten, että mitä. Ja sitten on vähän kiusallista, kun toinen tietää, että se oli tappanut sen toisen, mutta toinen tässä ei tiedä, että se oli tappanut sen. To ja. Tosissaan nyt siinä on oikeasti merkitystä, että kumpi kaksosista on kumpi. Joo, me Koska... näytettiin tämä dramaattinen kohtaus alussa Siellä muisto, että toinen veli seisoo pyssykädessä ja toinen on ammuttuna maassa, mutta molempien kasvot oli piilossa, niin me ei nähty, että kummalla oli syntymämerkki naamassa ja kummalla ei, niin se vähän oli vielä auki, että miten päin tämä meni. Joo, mutta niin, niinhän se oli, että se tosiaan no, se sairaaloinen veli Reiji on tämä iloisempi ja, ja tota, määrätietoisempi näistä velistä ja sitten tämä Kai, joka olikin sitten tyhmä ja poika, niin olikin sitten se kokee syyllisyyttä ja on sillä oh velipoika, sinun on saavutettava onni nyt, koska... Mutta se on kauheata, koska Kai oli niinku paras ja ihanin ja sympiksin poika näistä vampyyreistä. Se on niinku se kiva poika. Leo oli ihan superällö. Dimitri on sillä lailla... Se on et... kiire bruudata ympäriinsä. Niin, niin se on, on kiire bruudata ja se on semmoinen, että se välittää ihmisistä, joo, mutta se myös hyväksi käyttää ja manipuloi niitä, joo. Ja sitten Reiji oli vähän semmoinen Liian kovaa yrittäjä. Mut et kai, kai oli mun mielestä aina näistä kivoin, ja tosissaan, niinku, miten sitä pidetään koko aika tuossa rinnalla, vaikka Kai ei mitenkään missään vaiheessa kauhean varteen otettava sulhoehdokas oo, mutta se, miten se miettii aina sitä suudelmaa, minkä Ali se sinne al antoi, kun oli heräilemässä ihan vahingossa. Mut mutta se on kauheeta. Vaan... Mm. Sanonpahan, vain... sanonpahan vaan, että se olisi voinut odottaa, että sen veli kuolee ensin, kun se oli kuitenkin kuolemassa. niinpä, mutta ei, kai ei ole semmoinen laskelmo. Ja kun Dimitri olisi varmaan osannut odottaa, kun se on semmoinen manipuloija. ja kun jäpä. veljeni kuoli. odotappas, kun minulla on tämä olkapää tässä. Minäpäs taputtelen sinua. Vähän sit voi manipulatiivisesti vähän lämmitellä, niin kyllä se varmaan olisi lähtenyt. Mutta ehkä siitä tuntuu, että ei siitä olisi tullut mitään, koska se tykkäsi sen veljestä ja se ei siitä. Niin. Ehkä se johtui siitä, Joo, mutta se oli kyllä kauhean silleen, että kun Message to Adolf-jaksossa mä avauduin siitä, että, että siinä oli niin karsee se, että se raiskaus oli vaan väline, ja tota, siinä oli kyse vaan kahden miehen kilpailevasta suhteesta, eikä sillä naisella ollut mitään merkitystä. Hmm. Niin tässä on just sama juttu. Että oltaisko samaan lopputulokseen ihan yhtä isoon tragediaan päästy, vaikka ei olisi ollut näin konkreettinen ja yksiselitteinen raiskaus, oltaisi voitu päästä. Ja ärsyttää, ärsyttää vaan, koska Kai oli kiva hahmo. Se oli niinku ainoa aidosti kiva hahmo, mikä tässä sarjassa on. Semmoinen, mitä mä pystyin symppaa täysillä. Ja sit mä oon vaan sellainen, että äh. Ehkä mäkin olisin tykännyt siitä, jos mä olisin muistanut, että kumpi niistä on kumpi. Kaksoset on mulle aina kauhean vaikeita. Mun mielestä se on hirveän hyvin tässä rakennettu, että Kai on aina se sympaattisempi kaksonen ja Reiji on vähän se volatiilimpi. Mutta joo, sitten tään, vähän niin kuin päättyy siihen tämä sarja, että sinne jää se. Jandere regi, joka on saanut muistonsa takaisin, muistaa nyt, että miten se kuolema juttu menikään ja on ihan sairaan katkera Kaille. Ja sitten se on siinä vaiheessa katkera myös Aliselle, koska Alise on ollut kamala sille hänen mielestään. Ja sitten se on myöskin katkera Dimitrille, koska Maximilianin piilotettu viha sieltä vähän kupruilee. Ja sit jossain vaiheessa se vastaan näkee Maximilianin kasvot ja on sellainen wow. Ja, ja sitten siihen vaan... Ih. No tollain kun sanot, niin ehkä mä näen sen törkeän cliffhangerin. Niin. Vähän sen joo. Niin. Myönnän, myönnän joo. Mutta niin, kun, kun se jää tommoseen ja sitten siinä vaiheessa kai on, niin kun, kai on oikeasti siellä loppuvaiheessa oikeasti ystävä Aliselle. Niin paljon paremmin kuin mitä Leo oli koskaan mielestäni, koska Kailla ei ole mitään semmoista luikertelen metodikkaa metodiikkaa siinä sen ystävyydessä, niin mun mielestä niillä on siellä loppupuolella tosi kivoja kohtauksia yhdessä. Siinä, missä reiji muuttuu vihaiseksi ja kylmäksi ja kostonhimoiseksi. No sitten ää, Mennyt suola alkaa janottelemaan pikkuisen. Kyllä, koska äh, Alis on siellä baarissa soittamassa vähän pianoa ja tämän pianon soiton tunnistaa kukas mukaan kun se lukiopoitsu, jonka kanssa sillä oli aikoinaan juttua. Ja jonka äiti oli Alisen, tai siis sen Asusan, Asusan mm. entisen elämän pianon opettaja mm, Ja sen takia se tunnistaa sen pianon soiton ja näin. Ja sitten se tulee sinne baariin ja on sillä lailla, että hei kukas sä oot ja, ja tota, sitten se alkaa saman tien epäillä, että mitäköhän tässä nyt voisi olla, kuka tämä on ja miksi muistuttaa hänestä niin paljon. Ja sitten käy, käy tämmöinen traaginen paljastus, että eihän se jatkanut elämäänsä, kun sen rakastettu opettaja kuoli. Toisin kuin se oli toivonut, että oh, hänen elämänsä menisi pilalle, mikäli hän olisi suhteessa opettajansa kanssa, niin on parempi, että hän, hän jatkaa elämäänsä ja, ja seurustelee oman ikästensä kanssa ja kasvaa hienoksi mieheksi ja kaikkea muuta tämmöistä. Mutta eihän siinä näin käynytkään, kun vaan enemmänkin sille tuli vaan trauma siitä, että sen, sen rakastettu oli kuollut ja sitten se hikikomero ja vanhemmat erosi ja sit se nippanappa valmistui lukiossa ja nyt se elää yksin jossain yksiössä ja on töissä jossain baarissa ja masistelee ympäriinsä ja sit Aliselle tulee tästä niinku kauheen paha mieli, että äh, sun piti jatkaa elämääsi ja olla onnellinen ja ja kun, sitten kun se, ne ei oikein saa niin kuin päästyä ertoon toisistaan, että se menee vähän lurkkailemaan, ali se menee lurkkailemaan sinne koulun tienoille ja sitten tämä kokeilee puhua sille Saksaa ja, ja sitten kun se ei osaa Saksaa, niin se on sillä tavalla, kylläpä se on epäilyttävää, että sinä olet Itävallasta, mutta et osaa Saksaa ja, ja käännyt kun huudan selän takaa, että sensei ja mitäs tämä nyt on ja, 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 ja. sitten se kertoo, että joo näin oli ja sitten ne panee. Mutta mutta Alice ei vaan rakasta tätä kojaa enää, kun se on muuttunut ja erilainen, ja ei se tämmöisestä pojasta tykännyt. Se tykkäsi siitä pojasta, joka oli täynnä elämää ja semmoinen positiivinen ja kiva, ja semmoinen, joka oli menossa elämässään paikkoihin. Ja nyt siitä on tullut tämmöinen uikuttaja. Ja... Semmoinen katkeroitunut poteroitunut tyyppi, joka vaan mulkoilee ja joka, siis koihan käyttäytyy alusta asti aliseen ja kohtaan ihan kauhealla tavalla tässä, kun se rupeaa mm. niin tenttaamaan sitä ja on mm. tosi aggressiivinen. Niin, tässä vaiheessa on tosiaan kulunut kaksi vuotta sarjan alusta, eli kaksi vuotta on eletty siellä kuolemattoman 16-vuotiaan kehossa ja tällä ja se on vähän niin kuin jo unohtanut tämän poitsun, ja sitten yhtäkkiä se tuleekin takaisin, ja sitten sille tulee kauhean syyllinen olo, kun sen elämä on mennyt pilalle ja sitten se on ihan vaan säälipanoja. Sitten se tulee sinne kotiin ja vampyyrit hajuaisteillaan haistavat vieraan miehen tuoksun siinä ja Dimitri sanoi, että joo, no eihän tää nyt meitä vampyyriä niin kauheasti haittaa, että menee elämään sen kanssa vaan, se on kuolevainen ja se kuolee 60-80 vuoden kuluttua, että tuuppa sitten takas, me ollaan täällä ottamassa sitten, voidaan jatkaa näitä vampyyri-lisääntymishommia siitä, it's not our problem, mutta eihän se alisää kiinnosta, koska tämä jäbä ei voi kiinnosta sitä enää ja se muutenkin tuntuisi aivan kamalalta ja sitten se tekee kaikkeensa ajakseen koojan pois. Ja kooja on tai vankkarsee. On. Siis just sillä että se tulee stalkkaamaan sitä sinne kahvilaan. Mm. Ja, ja sanoo, että missä hän on, pidättekö hetä täällä häntä vankina? joo, ja sitten se tulee stalkkaa sitä niin talolle seuraa kaksosia, kun ne lähtee sieltä kahvilalta. Ja sitten se, kun Ali se yrittää ajaa sitä pois, niin se rupeaa siellä kuittailemaan, että Huhhuh, kun tuli puuhattua ilman suojausta kaiken näköistä, että toivottavasti olet kunnossa ja pidä huolta itsestäsi ja sit, sit häippää ja sillä kuin näiden kaikkien vampyyrimiesten kuullen. No eihän se siitä tiedä, että miten vaarallisia on ja Dimitri no, melkein ei tappaa sen äänellään. Joo. Melkein on huutamassa sitä C-nuottia, jos toinen kaksosista ei olisi lyönyt sitä turpaa, niin se olisi Kai, parempi tehnyt kaksonen kai, tai siis parempi, jos ei olisi tyhmä, mutta sehän on ehkä parantanut tapansa. Mutta joo, siis ei se tiedä, mitä vaarallisia ne on, mutta onko toi niinku about karsein asia, mitä voi sanoa ihmisille, jotka mm, elää sen... Niin. Mm, niin. Joo, ja sitten Alisa tekee kaikkeensa ollakseen ikävä ja se yrittää esittää olevansa ihan eri hahmo. Yrittää olla semmoinen tosi... Mikä on hooti suomeksi? semmoinen ylhäinen ja mm, semmonen, oh, sinä ylen katseva. Saat liittyä haaremiini. Se oli ihan best, kun se vaan menee sinne. Mä nyt vähän vaan pelleilin sun kanssa, kun sulla oli niin traaginen nyhkistarina sen sun mimmin kanssa. Mutta tiedätkö, mä oon ihan tykästynyt sun Voit tulla asumaan meidän kanssa. Voit liittyä haaremiini. Mm, <laughs> joo. Ja yrittää olla sellainen just niin kamala, että... Joo, mutta tämä jää vähän oh. auki, että mitäköhän koojalle tapahtuu ja onnistuuko se jatkamaan elämäänsä ja... Jatko-osassa sitten varmaan tätäkin lisää. Mm. Mm. Mä, mä haluaisin, että se vaan niin kuin jää pois. Se oli niin kauhea. Mm. Tai siis kaikki nämä jäpät on kauheita omalla tavallaan, mutta jotenkin mun mielestä Dimitrist ei tule... Niin kuin, se, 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 on, se on vampire daddy. Se on vampire daddy, mutta se yrittää myöskin hyvittää menneet virheensä ja yrittää olla parempi tyyppi ja silleen, siinä missä kooja on vaan sillä että millä ei ole mitään väliä. Mä mm. rakastan sua niin paljon, että olen valmis julkisesti nöyryyttämään sua. Angstiteini. teini. Ah. Tämäkin oli mun mielestä niin hyvä, hyvä esimerkki siitä Misu Siron kyynisestä tarinankerronnasta, että joo, ei se elänyt onnellisena traagisesti niin kuin löytänyt uutta elämää siinä rakkautensa jälkeen, vaan sit siitä vaan tuli karseen jäbä. Sillä ei niin. joskus näin. Mm. Sitten loppujutut Dimitrin kanssa. Oi, oh, siellä oli niin hyvää settiä. Mm. Ihan pestku ihan taas, kun Dimitri on se semmonen hymistinen, traaginen vampyyrimies. Ja... Sitten se lähtee pois, se on sillä, että mä lähden vähän tuolla hokkaidolla käymään, että musta tuntuu, että on parempi, että mä otan pikkusen etäisyyttä. Ja... Niin, koska se on sillä, että Ali se, me vaan sen oppilas poitsus luokse. Ihan sama. Tuut sitten takaisin, kun valmis senkaan. Mm. Ja sitten se lähtee sinne Hokkaidolle, missä sillä on kruumattuna valmiiksi morsian ehdokas. Mm. Mun mielestä oli kyllä tosi epäuskottavaa, että se oikeasti oli siellä niin kuin edelleen muisti tämän jäbän, koska koska tämä sitten tuli takauma, että 20 vuotta sitten se oli perastanut tämmöisen nuoren tytön isäpuolensa raiskaukselta. Jälleen. Jälleen kerran ja äänellään laittanut sen jäbän hukkuuttamaan ojaan ja kertonut, että oi pieni tyttöseni, minä olen vampyyri. Kun kasvat hienoksi naiseksi, minä tulen hakemaan sinut ja sitten voit antautua minulle ja ottaa vampyyrien lisääntymisjutussa. Ja sitten se on sellainen, oh, herra vampyyri daddy, voin tehdä niin. Ja sitten se menee sinne ja mystistä, että se edelleen asuu siellä samassa talossa muukaan kuka herkkari tekee niin. Mm. Ja sitten se on sellainen, oh, herra vampyyri, tuli takaisin hakemaan minut ja siitä on kasvanut hienonainen ja, ja, sitten se ja sit ottaa... Dimitri tuo sen mukaansa sinne kartanoonsa. Sitten Alisa on siellä tuijottamassa sillä kuka toi on. Ja sit Dimitri on sellainen, mitä sä täältä teet? Mä sanoin sulle, että lähet pois. Mä hain jo uuden. <laughs> Ali se on siinä vaiheessa miettinyt itekseen. sitten kun se tulee takaisin, niin sitten sit selvitetään tämä juttu meidän välillä ja Mä kerron silleen, että mä oon valinnut sen ja sillä ja. Kun ei mua nämä kaksosetkaan tässä ihan kauheasti kiinnosta, niin kyllä jossain vaiheessa valitsin jo Dimitri. Ja sitten se tulee uuden Mimmin kanssa kotiin. Joo, ja sitten Alis on niin loukkaantunut siitä. Ja sitten tämä sit uusi Mimmi, tää Akari, se on ihan sairaan hauska tyyppi, koska se on niin innoissaan kaikesta tästä. Oh, aivan oikeita vampyyrejä. Vampyyri kartano, vampyyri prinsessa, vampyyri aamiainen. Ja... Vampyyri jälkiruokia. En tarvitse omaa huonetta, koska minähän nukun Dimitrin kanssa kaikki, että pitääkö no, no, hämähäkeistä. Dimitri on tosi kiusaatunut tässä tilanteessa. On. Ja ei, no. ei mennyt ihan niin kuin kuulien hu vampyyrien juttujen kuuluis mennä. Ja... Ei ihan niin kuin stremsössä. Ja Sitten vielä se kaikista paras juttu, että kun, kun tämä akari tulee aamulla herättämään Dimitrin, on sillä että no niin, nyt lähdetään treffeille vampyyrit reffeille. Ja Dimitri on sillä että vampyyrit kuolee auringonvalossa, en pysty. Ja sitten se Mimmi on sillä että eikä kuole. Mähän näin jo viimeksi, mitä se kävelit auringonpaisteessa. Ja sitten ne menee treffeille ja sit Dimitri on niinku Alkamassa sanoa silleen, että ei tästä nyt ihan tuu mitään, mutta sitten se Mimmi ehtii ensin, ja sitten se selittää, että lol, sorry, en mä voi jäädä tänne, mulla on kiva työ, ja ihana poika Yde, jonka kanssa me puhuttiin, ja siitä oli ihan ok, että mä käyn täällä vähän elämässä tätä mun vampyyriprinsessa unelmaa, ja se luottaa muhun täysin, niin pitää nyt mennä kotiin, moikka! Ja sit se vaan menee kotiin, ja Dimitri jää siihen odaipan O Odaipaan seisomaan ja on on Toki on Skyline siellä, missä on pariskuntia treffeillä ympärillä. Ja, ja sillä on niin hyvä ilme semmoinen, eee, mitä tapahtui. Mutta niin, kaikesta höpsöydestäänkin tämä mun mielestä myöskin korostaa sitä, että niin vampyrit on aika voimattomia tämmöisen edessä, että pitää saada joku mukaan omasta tahdostaan tai muuten etu lisääntymispuuhista mitään. Näinpä. Ja vaikka miten juonittelisi ja gruumailisi, niin siellä se on sillä väli hommannut oman elämän. Vaikka Dimitri on vähän niin kuin valkannut sen sen takia, että tämä vaikutti semmoiselta mimmiltä, jolla ei ole mitään. Joten hän voisi olla halukas sitten tähän lisääntymishommaan ja antamaan elämänsä vampyyrien hyvinvoinnin edistämiseksi. Mm -hmm. Jos tässä vähän häntä pelastelen. Mutta sitten ei. Se, tämä mimmi oli jatkanut elämäänsä ja se oli muistellut sitä, Ihanaa, komea herrasmiestä, joka hänet silloin pelasti ja aina kun Orpokodissa minua kiusattiin, niin sit hä häntä muistelin, mutta mut nyt mulla on tämä hyvä työpaikka ja hyvä poika, ystävä ja kaikki menee tosi kivasti. Mm. No, tähän tämä sarja sitten vähän niin kuin loppuu, että Alisa ja Dimitri sanoo, että no niin, eiköhän tämä nyt ole tällä päätetty, että, mutta ei tässä nyt vielä silloin panemisella ole kiire, että tota, luodaanpas tässä nyt onnellisia muistoja ensin ja sitten äh, purjehditaan kohti hiatusta. Ja se on hauska, kun Alisa vielä siellä miettii, kun ne vähän riitelee koko ajan. Sitten se on sillä, että Dimitri on siis ihan tyhmä, mutta toisaalta, eihän tässä nyt olla mitään aviomiestä valkkaamassa, vaan lisääntymispartneria, niin, niin, niin ei kai se nyt ole niin vakava juttu. Niin, ja kuten kirjailija Mimmi ennen kuolemaansa sanoi, niin pitää valita semmoinen jäbä, joka saa puntit tutiseen ja sydämen läpättään ja, ja veren kohisemaan korvissa, eikä <tosimukseen> ei siinä sen kummempaa tarvitse miettiä. Intohimo. Joo. Näin. Ja sitten se loppu. Ja sit se loppu. Otetaanpas yhteenveto tähän väliin vielä. Tämä on ihan sairaan hyvä sarja. Mä oon niin innoissani tästä, vaikka tää on niin kamala. Hmm, joo. Mutta se on mun mielestä vaan niin hauskaa, miten tämä kippaa odotuksia koko ajan. Aina kun se on johdatellut meidät uskomaan jotain, niin sitten se kääntääkin sen flippaavaa ympäri sillä, että ei vai nyt mennäänkin tähän toiseen suuntaan. Ja se on jotenkin niin riemastuttavaa. Mm, näin on. Kahdeksan vuotta oli tauolla. No, ei, olihan se nyt oikeastaan loppu tavallaan. Tavallaan partuaan. joo. joo. Oikeastaan se, se kaksosten juttu, joka jäi kesken, on mm. se isoin siellä Iii. kysymys ja sitten kooja on vähän mysteeriä, että mitäköhän tästä tulee. Ja katoin tuossa, että tammikuussa 2020 oli uutinen, että jatkaa kahdeksan vuoden jälkeen ja, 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 ja jatko-osan nimi on Black Rose Alice da Capo Alfine. Ja no täällä Ahnimenys Networkin uutisessa on huvittavan harhaanjohtava juonikuvaus, kuten aina, koska tässä sarjassa on se. Ollaanko siellä 1900-luvun alun viinissä? Vai ei, koska niin jostain syystä aina kaikki juonikuvaukset tästä sarjasta haluaa keskittyä siihen ensimmäisen pokkarin prologiin? No se johtuu siitä, että tota, tästä kirjoitettiin eniten silloin, kun se ykköspokkari oli tullut englanniksi ja ihmiset sitten kirjoitti kaikissa arvosteluissa, että tämä sijoittuu 1900-luvun. Itävaltaan ja siellä sitten tulee näitä drama-hommeleita vaikka itse asiassa tähän ei kerro siitä tämä sarja, vaan nimenomaisesti se alkuprologi on itse asiassa vain yksi traaginen romanttinen takauma näiden kaikkien muiden joukossa, mitä tässä oli. Joo, mutta se on... Vähän tuskaisaa lukea näitä kaikkia arvosteluja kaikkien näiden vuosien jälkeen, koska sitten ne on kaikki sillä lailla, että ja sitten ensimmäisen pokkarin lopussa tulee aika iso käänne, mutta eipäs kerrota siitä mitään, koska sehän olisi spoileri. Joten käytännössä siis kaikki arvostelut kertoo aivan väärän alkupremissin, eikä oikeastaan kerro yhtään, että mistä tämä sarja kertoo. Mm, mä tein siinä mun animelehti arvostelussa nimenomaan silleen päin, että mä kerroin alkupremissinä, että on tämmöinen opettaja nimeltä Asusa, joka seurustelee salaisesti lukiolaisen oppilaansa kanssa ja sitten he joutuvat auto Ja... Sitten vampyyri ja uudelleen syntyminen ja tällainen. Niin. Se oli ihan fiksu, koska siitähän tämä sarja kuitenkin kertoo. Niin. Mm. Joo, um, Flowers-lehdessä ilmestyy tämä jatko kuitenkin, eli pikkusen vanhemmille tytöille vielä kuin Princess. Vähän niin kuin Peach Girl Next ilmestyi myös vanhemmille tytöille suunnatussa lehdessä kuin alkuperäinen Peach Girl-sarja. Joo. Shogakukan mainostaa, että Flowers on tyttöjen mangaa naisille. Aa ihanaa. Sh shoujo mangaa Joseille. Mm. No niin, tämmöistä tämä nyt on. Joo. Eka Pukkari julkaistiin nytten maaliskuussa 2021 Japanissa. Ja mä katsoin, että ähm, Misushirolla oli ollut. Blogipostaus tästä, että hei Dimitrin ja Alisen tarina jatkuu ja tulee myöskin uusia hahmoja mukaan ja jännet paikat. Varmaan tarvitaan kyllä uusia vampyyrejä. Tarvitaan totta kai. Siellähän niitä lähti liihottelemaan niitä perhosia, niin totta. kahvilaan voi tulla vaikka mitä uusia poikia. Joo. Kuka Ai, Toivottavasti viisi julkaisista jatko -osankin. Se olisi niin kiva, koska tämä on, on niin ihana tämmöinen vuoristorata, missä on... Paljon kauheasti kaikkea turhauttavaa ja ahdistavaa, hirveän tarkoituksellisen ällösarja. Mutta sitten toisaalta yllättävissä tilanteissa tosi, tosi hauska myöskin. Ja sitten sitä ihanaa, vähän mustan sävyistä huumoria ja kaikki nämä hahmosuhteet on niin hyperintensiivisiä ja dramaattisia. Just sillä lailla, että ähm, kun mä alussa puhuin siitä, että hahmojen designit ja just ne tyhjään tuijottavat silmät, jotka ei ole kauhean elokkaat, niin niistä tulee semmoinen viileä, kylmä dramaattisuus ja ne ka kaikilla on naamio, jonka taakse he piilottavat oikean minensä ja sillä niin kun ne kaikki hahmosuhteet siitä huolimatta on jotenkin niin täynnä jännitettä ja oikeastaan sen takia myöskin, niin melkein jotenkin jopa se kaikista epä dramaattisin ja intensiivisin suhde, eli Dimitrin suhde näihin kaksosiin, niin jopa se on tosi semmoinen aggressiivisen intensiivinen siinä epäintensiivisyydessään, koska sitten niiden välillä on sitä jännitettä ja skismaa. Kyllä tämä taitaa, tämä misushiro olla aika hyvä mangan teki. Pitäisikö meidän lukea sitä lisääkin? Voidaan tehdä näin. No niin, tulipa taas innostuttua hyvän sarjan parissa. Mutta ehkä sitten vähän ajankohtaisaiheitakin. Me puhuttiin jaksossa 38, eli Tokyo Tarareba Girls jaksossa, siitä, että Klampin klassikko manga Tokyo Babylon saa uuden animesovituksen ja itse asiassa ensimmäisen animesarjasovituksensa. Ja sitten tässä on myöhemmin tapahtunut kaiken näköistä höpöä, niin ajateltiin, että voitaisiin vähän palauta kertaamaan, että mitäs nyt onkaan sattunut. Eli marraskuussa 2020 tästä animesta julkistettiin teaseri ja hahmodesigneja ja sillä Ja paljastettiin myös, että Japanin höpöin studio Go Hands tuottaa tämän animesarjan johon tuli paljon ristiriitaisia mielipiteitä. Mutta aika nopeasti tämän julkistuksen jälkeen sitten marraskuussa alkoi kuohua, kun paljastui, että nämä sarjan päähenkilöistä esitellyt hahmodesignit, tai kaksi niistä oli vaatetettu plakioimalla olemassa olevia ensemblejä. Eli päähenkilö Subarun Onmyoji asu, mikä se on Onmyoji suomeksi? Manaaja. Joo, semmoinen. Oli lähes suora kopio ja tekevän Volks-yhtiön yhden Onmyoji teemasen nuken asusta. Ja Subarun kaksossisko Hokuto taas pukeutuu siinä mangassa tosi semmoisiin höpöihin oot couture muotiluomuksiin, joissa ei ole mitään järkeä. Ja tässä animen promomateriaalissa Hokuto on sitten puettu semmoiseen asukokonaisuuteen, joka on taas myöskin lähes suora kopio korealaisen Red Velvet-idoliryhmän yhden idolin promokuva-asusta. Ja sitten lisäksi näissä molemmissa promokuvissa näin hahmojen asennot oli kopioitu sitten niistä samoista kuvista, joista ne vaatedesignit oli peräisin. No joulukuun alussa sitten GoHand Studio julkaisi anteeksi pyynnön muiden designien luvattomasta käyttämisestä ja ilmoitti, että nämä designit tullaan uusimaan ja immateriaalioikeuksien noudattamista tullaan valvomaan tulevaisuudessa paremmin. Ja tätähän on nyt sitten sen jälkeen valvottu. Joo, jo, jouluaattona ilmoitettiin sitten vielä, että tämä designien uusiminen ja nämä uusi compliance-toimet johtaa nyt siihen, että tämä sarja viivästyy määrittelemättömän ajan, kun alun perin sen olisi pitänyt alkaa airata tässä nyt, eli huhtikuussa 2021. Mutta sitten maaliskuun lopussa sarjan tuotantokomitea ilmoittikin sarjan nettisivuilla, että koko tuotanto on peruttu koska tätä plagiarismiasiaa oli tutkittu pitemmälle siellä projektin sisäisesti ja oli löytynyt enemmänkin luvattomia käyttötapauksia, plagiarismia, kuin ne kaksi keissiä, joista oli kohuttu siellä loppuvuodesta. Ja tämän johdosta sitten tuotantokomitean luottamus tuotantostudioon eli GoHandsiin oli heikentynyt niin paljon, että tuotantoa ei voitu jatkaa. Ja tuotantokomitea ja Clamp kuulemma pyrkii löytämään uuden kumppanin sitten projektin uudelleen käynnistämiseksi ja loppuun saattamiseksi. Mutta ei sitten vielä ole tulossa hetkeen tätä kaivattua Tokyo Babylon animea. Ja se on siitä kauhean surullinen juttu, että ihmisethän oli hirveän innoissaan tästä julkistuksesta. Että vihdoin tulee anime tästä sarjasta, josta ei ole koskaan ollut kunnollista animesarjaa joskaan kukaan ei kyllä varmaan nimenomaisesti halunnut, että nimenomaan Go Hands tekisi sen sarjan. <sum> Joo, se oli sillä positiivisimmat fiilikset tuntui olevan sillä että siitähän voisi tulla aika jännä uusi näkemys. Ehkä siitä voisi tulla, joo. Mutta joo, eiköhän tämä on nyt ihan kiva, että otetaan joku uusi animestudio siihen nyt, palkataan tekemään tätä ja, ja sitten se voisi näyttää vaikka siltä, miltä sen sarjan kuuluu näyttää. Niin. Lierihattuja Joo. ja mustaa ja punasta <laughs> ja keltaista. Mietin, että liian siro seishiro, ei ollutkaan tämä GoHandsin designien traagisin puoli tässä koko jutussa. Mm. Toisin kuin alkuun vaikutti. Mutta siis sinällään toi, että animen tekijät ei välttämättä ole kauhean tietoisia internetistä löytyvään matskuun liittyvistä oikeuksista ja käyt niin, niin, niin tavoista. Niin... Tässä on selkeästi puhuttu, että tämä on selkeästi tämmöinen rakenteellinen ongelma yrityskulttuurissa, että yrityskulttuuri on semmoinen, että joo, googlaa jotain ja piirrä mallista ja tällainen näin, että siellä ei selkeästi ole semmoista kulttuuria, että tarjotaan assetteja omista hummista tai jotain, vaan enemmän sillä että no heittäkää kasaan jotain, clipartti. ota, googlaa joku nukke, googlaa joku k ja se on totta kai niin kuin jotenkin tosi tyhmää, etenkin tässä tapauksessa, kun kyseessä on nimenomaan sovitusmangasta, jossa on jo olemassa olevia vaatedesigneja ja koko mangaka-tiimiklämp on siellä mukana prosessissa, niin eikö ne olisi voineet suunnitella vähän jotain juttuja, että niin. minkä takia joidenkin animaattorien siellä pitää alkaa googlailemaan, että löytyisikö netistä jotain jännää. Kyllähän ihmiset sanokin vähän silloin jo viime vuonna, että ei näistä vaatedesigneistä kyllä Tokio Babylon mieleen tullut, vaan. Että et, vaan ihan tosiaan just se, että vähän on kopipastettu asioita eri puolelta nettiä. Mutta se toki, siitä tuli mun mielestä semmoinen fiilis, että sen on tarkoituskin nyt näyttää erilaiselta, koska Tokio Babylon julkaistiin 90-luvun alkupuolella jolloin. Muoti saattoi olla pikkasen niin, eri kuin nykyisin. Niin, joo, ja niinhän et... ne teki Fruits Basketillekin, että no tehdään nyt vähän uuden näköinen, eikä sillä sen näköinen kuin se alkuperäinen oli, koska maailma on muuttunut ja hahmodesign muoti mm. on muuttunut ja sillä Ja se on mun mielestä hyväkin, että saadaan vähän uuden näköinen, uuden hajunen ja makunen toki Babylon. Mun mielestä se on tosi siistiä, kun tehdään tämmöisiä uuden ajan versioita. Joskus niille käy niin kuin banana fishille, että sit se... Maailmanrakennus ei toimi yhtään. Tai niin kuin Fruits Basketille, jossa on iloisesti ää, lankapuhelimet. Niin, ja... kännykät ja onko niillä nyt kännyköitä vai eikö niillä ole kännyköitä. Ja... Joo, ja on kuitenkin litteenäyttöiset laajakuvatelkkarit, mutta kuitenkin kaikki puhuu kaikki puhelut siellä käytävän lankapuhelimessa. Tämä on hyvin tärkeää, koska... Pitää olla siellä käytävässä, koska joku muu voi tulla samaan huoneeseen, eikä voi käydä sitä puhelua esimerkiksi omassa huoneessa. Ja tämä on juonellisesti olennaista kaikkea mm. tämmöistä. Niin. Tai että niin kuin, kun joku soittaa, niin joku toinen kuin ihminen, jota yrität tavoitella, vastaa puhelimeen tämmöisiä asioita. Joo, mutta et sinällään mun mielestä se on positiivinen asia, että ei yritetäkään näyttää siltä alkuperäiseltä mangalta, joka on kuitenkin tehty monta kymmentä vuotta sitten. Mutta just sitten, että jos ne designit tulee ties mistä ja tulee kohuja, ja tässähän siis tämä Tokyo Babylon 2021 animiprojekti on ollut pitkällä tuotannossa, koska sen kuuluu airata nyt. Niin, ja nämä jutut tuli ilmi vasta niin kuin kolme kuukautta sitten tai neljä, niin hirveä määrä työtä ja rahaahan tässä on valunut ihan täysin hukkaan. Nolo homma. Joo. Mutta tähän ei ole edes ainoa tämmöinen tekijänoikeusmyhläys, mitä tässä on ollut viime aikoina, koska tuossa ihan oliko viime vuonna peräti Stars Align soft tennis anime oli tämmöinen draamasarja, jossa oli oikein hauska ja kiva lopputunnari, jossa hahmot tanssii. Ja sitten kävi ilmi, että ne tanssiliikkeet oli kopioitu erilaisista nettivideoista ihan ilman lupaa. Näin voi käydä nykyään. Niin, niin mm. koska ihmiset ei ihan sitten hahmota välttämättä, että missä se lainaamisen raja loppuu. Mm, ja että millä kaiken näköisillä asioilla on tekijän oikeusasioita. Just näin. onhan aikoinaan mangoja lopetettukin sen takia, että on käynyt ilmi, että tässä nyt on vähän liian tarkkaan piirretty läpi jonkun muun ottamia urheiluvalokuvia. Esimerkiksi Takehiko Inoella oli aikoinaan vähän jotain kohui tästä. Ja... BL-mangakaan Jouka Nittalla oli iso kohu, oliko se nyt 2008 vai 2007, nimenomaan siitä, että oli muiden valokuvia vähän niin kuin käytetty taustaefekteinä ja oli läpipiirretty, tai ei läpipiirretty, mutta mallista piirretty kaiken näköisten tämmöisten niin kuin malli- ja muotilehtien poseja sitten niin kuin mangan hahmojen poseerauksiksi. Hyvinkin tarkkaan jäljennetty ne poseeraukset ja asennot ja tällainen. Siitä nousi iso kohu, siis niin iso, että hänen piti ilmoittaa lopettavansa nämä mangakan työt. Mm, joo, näin voi käydä joo. Hän tietysti palasi sitten myöhemmin, koska aina hän nää palaa sitten, kun kohu on vähän laantunut, mutta silti se oli iso juttu. Jotkut palaa, jotkut ei, ja jotkut palaa uudella nimellä kokonaan. Mä muistan, vuonna 2012 toi... Show Higashiyaman nimisen tekijän, sillä oli tämmöinen manga nimeltä Prism, ja sitten kävi ilmi, että siellä oli läpipiirretty valokuvia vähän lehdistä kaiken näköisistä promokuvissa ja sillä ja sitten sarja lopetettiin, ja sitten Show Higashiyama nimellä ei ole tehnyt koskaan enää sen jälkeen, sitten alkoi ilmestyä epäilyttävästi samannäköisellä piirrostyylillä varustettu sarja ihan eri nimiseltä tyypiltä, ja kaikkihan tietää, että joo, siellä se nyt on uudella taiteilijanimellä, mutta Pitää tehdä aika paljon pesäeroa tämmöisiin plagiarismiasioihin sitten, kun niitä aina tulee. Yep. Ja nykyään, kun on Googlen kuvahaku ja internet on paljon, sanoisinko, asiat löytyy nopeammin ja, ja on paljon enemmän sosiaalista mediaa, jossa tällaisista voi tulla kohua kuin silloin joskus kymmenen vuotta sitten, niin tämmöisiä, että se on tosi kummallista, että GoHandsilla ajateltiin, että näin voi edelleen tehdä. Tai siis eihän siellä kukaan ajatellut mitään, ne vaan teki eikä miettineet, että, että tästä voisi tulla jotain. Niin, koska se vaikuttaa siltä, että ne on vaan niin kuin miettinyt, että Googlen kuvahakuun on mioodi ja crazy design. Mm. Ja sitten sieltä on tullut kamaa ja sitten sieltä on valkattu. Ja se on aika, aika sellainen siis just luettiin tuo Ray King's Beast, josta keskustellaan lukujonossa, niin siellä hän kertoo kanssa sivuhöpinöissään, että joo, se kettunaamari, jota tuo päähenkilö välillä käyttää ajattelemattomuutta, niin vähän kopioin sen yhdeltä nettisivulta ja anteeksi, anteeksi, kun aiheutin kauheasti vaivaa monille ihmisille, mutta onneksi saatiin hoidettua nämä oikeusasiat kuntoon ja sillä mm, sovittiin tämä asia, mutta... Näin voi käydä, kun googlaat jotain ja sitten käytät liian, liian läheistä referenssiä. Mm. Jep. Joo, mutta siis tosi surullinen tarina mun mielestä Tokio Populon 2021 anime -projekti. Mutta niin kuin sanoit, niin Kyllä, mä luulen, että se voisi olla kivempi, että joku muu studio tekisi. Sen. Joo, se on vain jännä sillä että mietityttää, että mitäköhän Gohan sille firmana käy. No, tämä oli kyllä aika iso juttu varmasti niille. Sen... Niinku, haluuks kukaan enää palkata niitä? No, en mä tiedä, miten niin rahat toimii, kukapa tietää, mutta who knows? Niin, no tuotantokomiteat ja kaikkea semmoista, mutta tämä oli kyllä tosi huono PR nyt. Oli joo. tekijänoikeusasioihin liittyen. Joo, tuossa Tokyo District Court, eli käräjäoikeutta vastaava instanssi vissiinkin määräsi tässä just ekaa kertaa, että pelkän manga-dialogin postaaminen nettiin ilman lupaa on tekijänoikeusrikkomus. Tässä on kyse tässä keississä siis tämmöisistä niin sanotuista spoilerisivustoista, eli Japanissa on paljon tämmöisiä sivustoja, jotka postaa kuvia ja tekstejä uusimmista mangaluvuista, isoista sarjoista. Sillä ei, ei varsinaisesti mangaskanni saitteja vissiin, vaan tämmöisiä sivustoja, jotka postaa info, että mitä siellä uusimmassa One Pieces ja Titanien sodassa nyt tapahtui, ja kuvia avainsivuista. Ja ei uusimmassa, vaan tulevassa, koska niin. kuten ollaan puhuttu, niin logistisista syistä nämä isojen sarjojen luvut, uusimmat luvut, tai siis tulevat luvut, vuotaa aina edellisviikolla, koska koska lehdet painetaan paperille ja toimitetaan kymmenen tuhanteen kauppaan ympäri Japanin, ja sieltä se sitten aina päätyy jonnekin hukkateille. Niin, koska kaikkien pitää olla silloin maanantaina Myynnissä. ostettavissa. Mm. Mm. Tai no, riippuen lehdestä, mutta myyntipäivänä joo. Joo, kyllä. Shonen Jump on maanantaina. Ja sieltähän suurin osa toki noista tulee, mutta Titanien sota on sitten eri lehdessä. Mutta joka tapauksessa nämä sivustot... Nykyisin ilmeisesti enemmissä väärin postaa manga-dialogia, eikä niitä kuvia, koska näistä kuvista ja sivuotoksista on ollut kohua aikaisemminkin. One Piece oli vissiin eka semmoinen iso keissi, joka herätti isosti huomiota 2017, kun siellä oli jotain menoa ja meininkiä tosi paljon näistä vielä julkaisemattomista luvuista aina, mutta tosiaan nämä sivustot saa sitten ilmeisesti paljon mainostuloja, koska nyt ja etenkin kun covid-tilanne on ja ihmiset on paljon kotona ja netissä ja sillä niin ne saa paljon katseluita ja sitten ne saa paljon niitä mainostuloja ja hyötyy siis rahallisesti tästä jutusta. Ja sen takia julkaisutalot pitääkin tätä vakavana uhkana. Ja tässä nimenomaisessa keississä toki on kärislausu, että puhdas dialogi saa tekijänoikeussuojaa ja sen luvaton levittäminen rikkoo tekijänoikeuslakeja. Ja kyse oli Kengan Omega-sarjasta, josta oli ladattu 63. luvusta dialogia. Tarina ei nyt kertonut, että kuinka paljon, mutta vissiin aika ekstensiivisesti. Tämä oli tämmöinen tappelusarja, joka ilmestyy Manga ja urasandeita alustoilla. Ja tässä mielenkiintoista oli just se, että aikaisemmin on otettu kantaa vaan niin kuin siihen, että siellä on niitä sivuja, kuvia manga-sivuista ja kohtauksista, mutta nyt sitten pelkkä irrotettu dialogikin sai vahvistuksen, että se saa suojaa, mikä tietysti on täysin luontevaa, koska dialogi on ihan selkeästi tärkeä osa mangan tekijän luovaa työtä siinä, missä ne piirroksetkin. Niin totta kai tärkeää, että saa tunnustusta. Ja tähän vähän liittyen sitten Kodanssa on nyt tänä keväänä pyrkinyt ihan erityisesti suojelemaan piratoinnilta ja näitä spoilerisivustoilta tätä Titanien sodan uusinta ja viimeisintä lukua, joka julkaistiin nyt 9. huhtikuuta. Että molemmat olivat ryhtyneet toimenpiteisiin useita henkilöitä ja tilejä kohtaan, että saataisiin estettyä luvun vuotaminen nettiin ennen sen julkaisua. Ja tekijä Hajime Isajama ja Kustantaja Kodansha oli nimenomaisesti vedonneet faneihin, että odottakaa sitä virallista julkaisua. Ja tämä päätösluku on iso juttu, please älkää piratoiko, mutta eihän siitä sitten ihan kauheasti mitään tullut. Ja kyllähän siellä sitten Twitterissä hashtag attack on Titan spoilers vai mikä se nyt olikaan veti aika hyvin. Ja se on aika surullista. Mm. Niin, totta kai sarjan finaali mm. kiinnostaa ihmisiä aivan erityisesti ja totta kai ihmiset, tai siis on taloudellista insentiiviä päästä käsiksi niihin spoilereihin, koska niiltä saa paljon sivutrafiikkia ja Jep. kaikkea tämmöistä. Ja kyllähän se tekijälle varmasti tuntuu ikävältä myöskin. Mm. Menee vähän niin kuin asiat pilalle ja yllätykset ja semmoset. Mm, näinpä. Mutta totta kai onhan se ikävää, että taloudelliset insentiivit johtaa tällaiseen kulttuuriin. Turin, koska niillä saa page vievei. Mm, jep. Tässä eräänä päivänä näin, miten Kodansha komiksin Ben Applegate neuvoi ihmisiä, että jos haluatte jonkun mangapokkarin nyt, niin se kannattaa ostaa heti saman tien, jos näette, että sitä on saatavilla, koska Yhdysvaltojen mangan julkaisijoiden uusintapainostilanne on sanojaan käyttääkseen liioittelemattoman apokalyptinen ja tämän takia saattaa kestää useampia kuukausia ennen kuin jotkut pokkarit palaa uudelleen myyntiin, jos niiden nykyinen painos ehditään myydä loppuun. Ja tämä twiittihän oli saanut semmoiset tuhat tykkäystä ja puolisen tuhatta ritviittiä. Ja yksi noista Screentone Club podcastin vetäjistä oli Apple Gateilta kysynyt, että no mitäs nyt näin. Ja vastaus oli, että no kun mangan myynti on tässä kolminkertaistunut vuoden 2020 aikana, niin ei vaan ole tarpeeksi painotalokapasiteettia tarjolla, että voitais pitää edes kaikkia keskitason suosion sarjoja saatavilla koko ajan niistä vähemmän suosituista sarjoista sitten puhumattakaan. Ja tota, vau. Melkosta oltiinhan me kuultu tästä jo aikaisemmin, kun luettiin niitä ICV2-sivuston mangaviikon haastatteluja eri kustantajilta silloin jaksossa 45, että oliko se nyt Jen Pressin Kurt Hasler, joka sanoi, että ei ole painotalokapasiteettia tässä ihan. Joo. joo. Ja viisiltä sanottiin silloin, että myynnit on kasvaneet räjähdysmäisesti, että huh, huh kun menee hyvin. Joo, ja että on pitänyt ottaa uusinta painoksia erityisesti kaikista niiden bokseista. Mm, joo. Mutta mut, mut jotenkin se tuntuu paljon konkreettisemmalta nyt, kun konkreettisesti sanotaan, että hei, mangaa ostetaan enemmän kuin sitä ehditään painaa. Se on kyllä jännä. It prints money. Visin Boys Love julkaisunimikkeellä Sublimella oli tästä uusintapainostilanteesta myöskin blogipostaus, jossa ne sanoi, että tämmöistä tämä on, kuin viihteen kysyntä on räjähtänyt käsiin pandemian aikana, ja painotaloilla on pandemian takia sitten vielä työntekijäongelmia, ja se vaikuttaa tähän kapasiteettiin, ja sitten on kaikki nämä shippausongelmat johtuen Brexitistä ja siihen päälle tuli vielä se Suetsin kanaalin tukoskin ja sillä Ja nimenomaisesti Sublimen suhteen on vielä sekin ongelma, että Niitä painotaloja, jotka suostuu ylipäätään BL-mangaa painamaan, ei ole kovin montaa. Mikä on asia, jota olen joskus tullut ajatelleeksi kyllä, että niin joo, ei kaikki painotalot varmaan tosiaan halua painottaa K-18 matskuu alaikäisistä lukiolaispojista. Mm -hmm. Ei ole tullut aktiivisesti ajateltua, mutta näin se varmaan on. Joo, toi oli hyvin mielenkiintoinen pieni tuommoinen tiedonjyvänen. Joo, ja kun puhutaan uusinta painoksista, niin tässähän on hyvä tosiaan tiedostaa se, että Amerikassa mangaa julkaistaan niin, että otetaan paljon pieniä painoksia peräkkäin, ja niitä sitten lähetellään kirjakauppoihin ja sarjakuvaliikkeisiin, kun edellinen loppu, Eli ne uusintapainokset, mitä Jenkeissä, ei ole sitä, mitä me tarkoitetaan uusintapainoksilla täällä Suomessa. Täällä Suomessa me tarkoitetaan uusintapainoksilla sitä, että julkaistaan sarja joskus kymmenen vuoden päästä uusinta julkaisuna. Mutta ei kai siinä. Pandemia 2020. Mitäs muuta sitä ihmiset tekisi, kun istuisi kotona lukemassa? Eräs tyyppi tuolla vitsaili, että ehkä osa syy on ihan vaan se, että kaikki ne tyypit, jotka Jenkeissä on perinteisesti lukeneet mangaa kirjakaupoissa, joutuu lopultakin ostamaan ne pokkarit. Mitä nyt on vuosien ajan kuullut, niin se on vissiin ihan yleinenkin tapa lukea mangaa ilmaiseksi siellä päin, kun niillä Jenkkiraukoilla ei ole kunnollisia kirjastoja siellä. Mm, joo, Ranskassahan se toimii ihan samalla tavalla. Siis siellä FNAC-kirjakaupoissa ainakin on ihan lukee, että saat vapaasti lukea hyllyssä olevia pokkareita, kunhan sulla on vain yksi kerrallaan kädessä crazy. Näinpä, että niinku ihan kutsutaan ihmisiä, että voit tulla tähän, ottaa sen mangan hyllystä käteen ja istahtaa tuohon käytävälle lukemaan sitä. Ja siellä mm. niin teinejä oli kaikki lukemassa omia pokkareitaan. Niin, no kaipa se on sillä lailla, että kun on tarpeeksi kiinnostusta, niin sitten ne varmaan myykin jotain. Mm. Mutta en mä haluaisi kyllä ostaa semmoista pokkaria, mitä niinku ihmiset on hiplaileet ja pläräilleet ja laittaneet huolimattomasti takas hyllyyn ja pari kansi taittunut. Tavallaan tähän liittyen NPD Bookscan myyntilistauksen aikuisten sarjakuvien top 20 lista on tässä viimeisen kolmen kuukauden ajan koostunut lähes pelkästään mangasta, huomauttaa ICV2-sivusto. Amerikassa siis. Tässä maaliskuun top 20 listalla on 19 manga nimikettä ja se viimeinenkin on korealainen sarjakuva Solo Leveling. Ja äh, maaliskuun listan ykkös siellä on Chainsaw Manin ensimmäinen pokkari. Ja sitten siellä on nämä Usual Suspectit, eli Titaanien sotaa ja Heroakaa ja Demon Slayeria ja Promise Neverlandia ja Toilet Bound Hanakokunia, joka on se Jen Pressin hitti siellä. Melkein kaikki muu on sitten visiä ja pari siellä seassa. Ja siis se solo hän on myös semmoinen manga-tyylinen. Totta kai on, koska Korea ja Japania tällainen. Alkupään pokkareita kaikista, eli niin kuin Titaanien sota ykkönen ja HeroAka ykkönen ja tällainen. Ja sitten u u uusimpia pokkareita my myöskin, että myöskin Haikiun ykköspokkari oli päässyt ja Jujutsu Kaisenin. Näinhän siellä icv 2 viikon haastatteluissa, oliko se Visin tyyppi, joka sanoi, että ykköspokkarit menee kauhean hyvin just nyt. Mm. Ja sitten oli uusin pokkari Spy Family, ja oliko se nyt nelonen. Ja tota, mitäs tähän muuta sanoisiko, kuin, että manga myy jenkeissä? Ei kai siinä. Mutta tämä oli sillä jännä yhteensattuma, että tässä juuri samalla viikolla sarjakuvayhteisö kvaak.fi jako Twitterissä tilastoja siitä, miten Suomen sarjakuvajulkaisuala on parin viime vuoden aikana romahtanut lähes olemattomiin perustuen Suomen kustannusyhdistyksen tilastoihin, että vuonna 2016 Suomessa julkaistiin sarjakuvia vähän alle 6700 nimikettä, ja vuonna 2017 vähän alle 5600 nimikettä, ja vuonna 2018 vähän alle 4900 nimikettä, eli laskevat tasaisesti, joo, mutta ei mitenkään dramaattisesti. Mutta sitten yhtäkkiä vuonna 2019 julkaistiinkin vaan vähän yli 1100 nimikettä ja sitten viime vuonna, eli 2020, enää vähän yli 800. Eli yhtäkkiä vuonna 2019 julkaisujen määrä on romahtanut viidesosaan aiemmasta. Ja tästähän on nyt sitten sarjakuvapiireissä aika paljon puhuttu tässä tällä viikolla tai viime viikolla, kun te tätä kuuntelette. Ja aikaisemmin tuossa alkuvuodesta puhuttiin jo myöskin, kun puhuttiin nimenomaan suomalaisen sarjakuvan myynneistä, että ne on niinku Kolme numeroisia lukuja, mitä ne myy. Mm, kuulostaa ihan uskottavalta, joo. Mutta sillä ylipäätään, että minkään maalainen sarjakuva Suomessa, yep. niinku sarjakuva media muotona Suomessa, riippumatta siitä, onko se ranskalaista vai japanilaista vai amerikkalaista vai mitä. Ja tota, tässä on nyt sitten Twitterissä, kun lueskelin, niin on puhuttu siitä, että kun tämä pudotus tuli jo ennen koronaa siellä 2019, niin ei se voi johtua pelkästään siitä, että tapahtumia ei ole järjestetty ja siitä, että ei niitä sarjakuvia missään muuallakaan osteta. Mutta tuskin se nyt ihan kauheasti auttaakaan, että liikkeisiin ei pääse selaamaan, joten ei sitten ihmekään, jos ainoa sarjakuva, mitä ostetaan, on ne, mitä myydään ruokakaupoissa. Ja kuten me kaikki tietetään, niin siellähän on noin kahta laatua, eli Akuankan taskukirjat ja manga. Ja Tex Willer, joo. Sitten on myöskin puhuttu siitä, että kun ne on vaan kustannusyhdistyksen jäsenfirmojen lukuja, niin ehkä kyse on siitä, että isot firmat on kääntyneet pois sarjakuvan julkaisemisesta, ja pienet kustantajat ei sitten näy näissä tilastoissa, ja sitten totta kai joitain sellaisia sarjakuvamaisia julkaisuja ei välttämättä lasketa sarjakuviksi, vaan lastenkirjoiksi jotain tatua ja patua, uusinta ja lailla, semmoiset, jotka kuiten on suosittuja ja myy. Ja osa on sitten huomauttanut, että tässä on toki osansa sillä, että kun tuolta kustannusyhdistyksen HTML5-tilastokikkareista käy kliksuttelemassa näitä checkboxeja, niin huomaa, että digitaalisten julkaisujen osuus suomalaisesta sarjakuvasta on aina ollut pyöreä nolla. Eli siinä, missä digijulkaisujen merkitys on kasvanut kirjallisuuden puolella ja nykyään toki äänikirjojenkin merkitys, niin sarjakuvan puolella näin ei vaan ole. Ja sen takia, kun printtijulkaisut laskee, niin ei ole mitään siihen tilalle sitten. Suomen kaltaisella pienellä kielialueella se on ongelma sitten myöskin, että miten niitä digitaalisia sarjakuvia möis. Että kun Suomessa iso osa sarjakuvia lukijoista on kuitenkin niitä semmosia vanhempia miehiä, jotka on sitä mieltä, että hö, hö, no minä olen siinä perinteinen, että minä luen mieluummin paperilta, en minä mitään näyttöä halua tuijottaa. Ja tämähän on nykyään vähän tämmöinen harvinainen ja vanhanaikainen näkemys, mutta minä nyt tästä paperista tykkään. Hö, hö. Ja sitten kun kaikki on tätä mieltä, että minulla nyt on tämmöinen vähän harvinainen ja vanhanaikainen näkemys, niin eihän kukaan sitten digijulkaisuja haluaisi ostaakaan. Ja ne sitten, jotka suostuis lukemaan digiä, eli lapset ja nuoret, niin sitten ne on kauhean usein niin lapsia ja nuoria, että niiltä on vaikea saada rahoja mitenkään pois. Että onko niillä mitään maksuvälinettä? Toimiiko Visa Electron? Pitääkö In sen pyytää lupa vanhemmalta? Missä niitä myyään? Pitäisikö olla joku suomalainen sarjakuvasovellus? Ei komiksologyyn tai tämmöisiin oikein suomalaisia sarjakuvia saa? Kindlet ja tämmöiset. Sitten ehkä luetaan nettisarjakuvia, mutta nettisarjakuvat on sitten ilmaisia ja nehän ei tietenkään tilastoissa näy ja silloin. Ja tästä me päästäänkin sitten tähän yhteen mielenkiintoiseen pointtiin, jonka tässä keskustelussa otti esille muuan sarjakuvan tekijä Anni K. Eli että onko suomalainen sarjakuva-ala ampunut itseään jalkaan sillä, että on haluttu olla niin aikuisia ja synkisteleviä ja kovakantisia ja hienoja ja taiteellisia ja apurahoilla tehtyjä. Että on haluttu niin paljon keskittyä siihen todisteuun, että sarjakuva on aikuisten oikeasti vakavasti otettavaa ja aikusta taidetta, kattokaa nyt kun se on aikusta ja vakavaa, että kaikki lasten ja nuorten sarjakuva on sitten jäänyt Suomessa marginaaliin. Ja sitten lapsille ja nuorille ei vaan ole julkaistu mitään, tai jos onkin julkaistu, niin sitä ei ole pidetty samalla lailla esillä, tai oltu siitä innossaan pöhisemässä. Ja sitten on manga joo, mutta kuten me tiedetään, niin sitäkin on sitten katsottu aina sillä enää vartta pitkin, ja pidetty sitä vähän jotenkin huvittavana ja kummallisena ja älyn kaupallisena. Ja kaupallisuushan on pahasta, koska sarjakuvahan on taidetta, ja sitten tästä tulee tämmöinen yhä pienenevä ja pienenevä kehä tästä Suomen sarjakuvajulkaisuhommasta, ja ja nyt sitten saatetaan olla siinä tilanteessa, että kauhean monet lapset ei vaan ole kiinnostuneita sarjakuvista minkäänlaisista. Ei osaa lukea niitä ei kiinnosta tai sillä. Ja tuolla kun Twitter ketjua katsoi, niin siellä totta kai sanottiin, että videopelit ja Netflix ja YouTubettajat ja kännykät. Mutta paha se on vähän käsiä ja syytellen näitä, kun me kuiten tässä just nähdään, että Amerikassa sarjakuvat myy enemmän kuin koskaan. Ja siis ihan paperilla nimenomaan niin paljon, että painotalot ei pysy perässä. Ja nimenomaan varmaan just lapsille ja nuorille, koska mangastahan tässä nimenomaan on kysymys. Ja tiedetään, että alle 20-vuotiaat on isoin kuluttajasegmentti, että se on jännä dissonanssi. Se on. Huvittavana yksityiskohtana tässä, kun katseltiin tuota keskustelua ja katseltiin, mitä toi suomalaisten sarjakuvien listauksien kerääjä ja perunamaa.netin pyörittäjä Antti Peltola Aina vuosittain kvaakkiin postailee näitä suomalaisia sarjakuvamuuntilistauksia, niin taisipa olla ensimmäinen kerta hyvin pitkään aikaan, kun suomalaisten sarjakuvamyyntien top 20 listalla oli myös yksi manga, eikä pelkästään Akuankan taskukirjoja, niin kuin perinteisesti on ollut. Nimittäin vuoden 2020 listalla sijalla 20, viimeisellä sijalla oli One Punch Manin Pokkari 1, myyntimäärältään 4000 kappaletta. Jee, hyvä One Punch Man. Mm. Ei ollut mun sarja, mutta... Niin kiva nähdä mangan menestyvän. Mm. Ja no, epäilemättä tämä on ensisijaisesti seurausta siitä, että kun tätä kuvaajaa katsoa, mitä Antti Peltola tänne on postannut, niin vuodesta 2011 alkaen Akuankan taskukirjojen myynnit on laskeneet kuin ne lehmän häntä. Että enemmän tässä on ehkä kyse siitä, että kilpailu heikkenee, eikä siitä, että mangalla menisi jotenkin erityisen hyvin Suomessa. Koska... Niin, ja kyllähän se siellä 19 oleva taskari myi kuitenkin tuplasti enemmän kuin se One Punch Man. Joo, että One Punch Man ykköspokkari 4000 kappaletta, ja äh, seuraavalla siellä Akuankan taskukirja, ja 494 myynyt 8200 kappaletta. Ja aivan olematon määrä totta kai, kun verrataan ää, eniten myyneeseen taskariin, joka oli 34600 kappaletta. Ja niin, se on sillä että suomalainen sarjakuva julkaiseminen on akuankkaa, ja sitten sitä luetaan, mutta eipä mitään muuta oikeastaan lueta, ja sitten vähän niin kuin pääsee yllättämään tämä, että miten huonosti kaikella muulla sarjakuvalla sitten Suomessa menee. Niin, ja akuankkaakaan ei ei ole noussut sellaista uutta supertähteä Don Rosan ja häntä ennen Karl Barksin tilalle. Niin, kuin ihmiset kuitenkin on aika hyvin tietoisia siitä, että Don Rosaa kohdeltiin huonosti ja ei saanut paljon mitään rahaa ja Disney ei maksa rojalteja. Kovin on katkerana kaikissa haastatteluissaan aina ja aina kerran vuodessa hänet raahataan tänne Suomaan myymään nimikirjoituksia ja sillä hän nyt sitten elää ja Mä sain kerran Don Rosan kasvattaman chilipippurin, kun se kirjamessuilla heitteli niitä yleisöön. Nice. Mutta no, eh, ehkä jos Akuankan suosion romahdus jatkuu tällä menolla, niin ehkä se mangakin alkaa sieltä alta pilkistää. Niin sehän olisi hauskaa, että me saadaan vähän konkreettisempi luku siitä, että mitkä sarjat Suomessa menestyy. Se on totta se olisi kauhean hauskaa, mutta tietysti en mä nyt toivo sitäkään, että Akuankka ei enää myy, koska kyllähän se on ollut iso osa lähes jokaisen suomalaisen sarjakuvakasvatusta. Näinhän tuo. hampaan kolossa sitten. Lyhyesti voisi mainita, että kun me puhuttiin viime jaksossa siitä esseemangasta Secretly I've Been Suffering About Being Sexless, jossa kertoja kertoo nimenmukaisesti, miten hän on kärsinyt siitä, ettei mies halua harrastaa seksiä hänen kanssaan, niin me ei otettu esille ollenkaan sitä tarinaa niin kuin aseksuaalisuuden tai seksuaalisuuden kirjon näkökulmasta ja Se jäi ehkä vähän kaivelemaan, että se olisi ollut ihan hyvä näkökulma siihen myös. Mutta sinällään mulle ei ole ehkä ihan kauheasti sanottavaa siitä näkökulmasta. Ehkä sen takia, että tämä tarina itsessään ei tunnu havainnoivan sitä näkökulmaa ollenkaan, vaan siellä puhutaan vain. Matalasta lipidosta ja jäbät tilittää vähän, että kun on suorituspaineet ja stressi ja väsyttää, niin sitten ei tuntunut enää kauhean hauskalta, kun olisi vaan halunnut mennä nukkumaan ja sitten tulee semmoinen inhottava olo, että pitää näitä aviovelvollisuuksia suorittaa. Niin siitä tuli enemmän sellainen yhteiskunnallisen paineen tyyppinen. Joo. Ja muutenkin siinä ehkä, kun siinä lopussa tyyppi kävi läpi tekijä, että on sitten tällaisia tuttuja, joilla on tämmöisiä ja tämmöisiä niin kuin tilanteita, niin siitä tuli semmoinen fiilis, että no on kaiken näköistä kirjoa ja eri ihmisillä on eri juttuja, mutta niin kuin se identiteettipolitiikka puoli siinä ei ehkä ole ainakaan tälle tekijälle kauhean, joskin onhan siitä puhuttu paljon, että... Japanissa seksuaali- ja sukupuoli on muutenkin vähän, niitä lähestytään vähän ehkä eri tavalla sieltä yhteisön itsensä sisältä. Niin, ja niistä ei ole ehkä niin paljon tietoisuutta, millä mm. ihmisille ei ole niin kuin välineitä miettiä identiteettiään tuollaisten näkökulmien kautta, koska ne ei niin kuin ole välttämättä kuullutkaan niitä sanoja tai ymmärrä, mitä ne tarkoittaa. Joo, ja tässä tämä yhteiskunnallinen kulma tosiaan oli. Ehkä mä olisin itsekin voinut vähän laajentaa siitä puhumista, että kun, no, kun Japanissa nyt kuitenkin on 70-luvulta asti puhuttu tästä syntyyden laskusta, ja se on semmoinen asia, minkä kanssa eletään, ja missä fiktiotakin tehdään, että lähdetään nyt siitä oletuksesta, että joo, tulevaisuudessa täällä ei ole enää ketään, että se on vaan semmoinen raunioiden täyttämä maa tämä Japani tulevaisuudessa. Niin kun tätä täältä lännestä käsin kuikuillaan, niin siihen usein tulee se tietty eksotisointi päälle, että kylläpä sen siellä Japanissa on menneet kummallisiksi, ja se johtuu varmaan nettipornosta ja hikikomoreista, että nuoret ei enää halua keskenään seurustella. Mutta kuten me nyt tästä mangastakin nähtiin, niin eihän se niin mene, vaan ihan muista asioista. Niin, että kun mies tekee 12 tuntista työpäivää niin kuin Japanissa tehdään, niin sitten kun se tulee kotiin, niin se haluaisi vähän syödä ja relata ja ottaa pikkusen omaa aikaa itselleen ja sitten nukkua kuitenkin jonkunnäköiset hyvät yöt, yöunet. Niin, ja nykyään kun työpaikat on tiukemmassa ja suorituspaineet on kovemmat kuin silloin joskus showvakaudella, ei sillä, että showvakaudellakaan varmaan aviopuolisot olisi ihan hirveästi seksiä harrastaneet sen jälkeen, kun on lapset saatu aikaan, mutta tässä on ehkä se, että kun Japaniin on tullut länsimaiset tavat elää, niin kuin esimerkiksi se, että mä tahtoisin pelata 45 minuuttia videopeliä ennen kuin mennään nukkumaan, niin Japanin työkulttuuri ja yhteiskunnan odotukset ei ole vaan yhteen sopivat tämän kanssa. Et kun Japanissakin nykyään ihmiset haluaa, että niillä on aikuisinakin harrastuksia ja omaa aikaa, mitkä perinteisesti on olleet sellaisia asioita, jotka ihmisillä on vaan siihen asti, että sä aloitat työuran ja alat tuottavaksi yhteiskunnan jäseneksi, Et sulla on harrastuksia lukiossa ja yliopistossa ja sitten sä luovut näistä lapsekkaista asioista ja menet töihin ja oot töissä 24 tuntia vuorokaudessa ja elätät vaimoa ja lapsia ja tällä ja naiset alkaa kotirouviksi ja näin. Niin kun tämä ei ole enää semmonen elämä, mitä ihmiset haluaa, niin sitten on vaikeeta kun haluaisi elää tavalla, joka ei ole mahdollista. Ja oli päässeet näin pitkälle, että olivat naimisissa kuitenkin. Mutta... Niin, ja olivat puhuneet lapsenkin hamppimisesta. Niin, tai siis sitä oltiin siinä niin kuin vähän niin kuin tekemässä, mutta vaikea tehdä, jos ei lähe. Mutta yhä harvempi pääsee tähänkään vaiheeseen asti, koska se sitten tarkoittaa, naimisiin meneminen tarkoittaa niitä asioita, mitä naimisiin meno Japanissa tarkoittaa. Tästähän me puhuttiin silloin, kun puhuttiin Everyone's Getting Marriedistä, että siihen liittyy sitten semmoisia paineita, että mitä tarkoittaa naimisiin meneminen ja vanhempien tapaaminen ja elättäminen ja taloudelliset ja yhteiskunnalliset ja hurdurdur. Ja se on semmoinen monimutkainen vyyhti, jossa kaikki liittyy kaikkeen. Mutta mm. niin pohjimmiltaan sillä tavalla, että ihmiset haluaa nykyään elää niin kuin me täällä lännessä eletään, mutta Japani ei ole yhteensopiva sellaisen elämisen kanssa. Niin, se yhteiskunta rakentuu edelleen sellaisille palikoille, joihin tämä länsimainen haluan tehdä omia juttujaan ja... Olla oma henkilöni ja sillä tyyppinen ajattelu ei ihan toimi. Mm. Ja sitten joku seurustelukin, pelkästään seurustelukin, ei välttämättä edes naimisiin meneminen, niin saattaa johtaa siihen, että no sit sun pitää omistautua sille seurustelulle ja kalliita lahjoja ja treffien suunnittelua. Kaikkea semmoista, mikä niinku ei kuulu, no sanotaan nyt vaikka pohjoismaiseen kulttuuriin, että no eikä se nyt niin vaikeeta voi olla. mikä siinä nyt on niin mendokusai, kuten japanilaiset sanoo. Mut niin, se on hyödyllistä tiedostaa tämmöiset asiat, koska ne muuten tulee semmoinen yksinkertaistettu kuva usein näistä asioista. Jep. Lisäksi Futekia ilmoitti tuossa hetki sitten, että kun aikaisemmin he olivat lisänneet erinäisiä Screamo-alustan BL-sarjoja katalogiinsa, niin nyt ne sitten poistetaan. Ja syynä on vain kerrottu, että tämmöinen tilanne, jota ei osattu odottaa. Ja pahoittelevat kaikille, jotka olisi tykänneet näistä sarjoista. Ja sieltä lähti The Titans Bride ja kumppanit nyt pois. Ei päästy lukeen sitten. Ei päästy, ei kerketty. Mm. Kauhean valitettavaa ja vähän tuommoinen nolo. Siellä oli vissiin jotain oikeudenhaltijuusjuttuja tai jotain muuta mikä. Niin tai löydettiin joku olemassa oleva sopimus tai mm. jotain tämmöistä tai menisuukset ristiin tai vaikeeta tämä on kun Japanissa kaikessa on kyse kyse kaiken näköisistä henkilökohtaisista suhteista ja sitten kun jotain tapahtuu ja jotain perutaan, niin ei meille välttämättä kerrota koskaan sitä oikeaa syytä, vaan mm. annetaan jonkunnäköinen hyvä tekosyy, joka mahdollistaa... mahdollistaa Odottamattomat olosuhteet. Aika... Due to certain circumstances. Joo. Tääli. On se kyllä. Se olisi ollut varmaan ihan se sinne, mutta se kuulosti vähän sillä, että voit seurata lisää uusit, uutisia aiheesta täällä meidän akkolla niin se kuulosti siltä, että se ei ole välttämättä täysin lopullinen poisto, mutta vaikea tietää, kun se sanotus oli niin ympäripyöreä. Mm. Mutta se oli, se oli, sen Titaanin morsiammen taru Futekian kanssa. Sitten siirrytään lukujonoon. Kyllä. Me oltiin luettu tämmöinen Kings Beastin ensimmäinen pokkari. Mm, ja mehän aiemmin jaksossa 33 puhuttiin saman mangakan Rei Tooman fantasiasohjosarjasta Dawn of the Arkana. Ja nyt kokeiltiin sitten samaan maailmaan sijoittuvaa Kings Beastia, eli Uono Kemonoa. Tämä alkoi myös samassa lehdessä, Cheese-lehdessä, vuonna 2019. Ja vähän tämmöinen isompien tyttöjen sohjolehti kyseessä. Ja kuusi pokkaria tähän mennessä ilmestynyt ja sarja jatkuu tässä aletaan aika semmoisesta samanhenkisestä kuviosta kuin Dawn of the Arkanassa siinä mielessä, että maailman väestössä täällä iso osa on tavallisia ihmisiä. Mutta sitten siellä on pieni vähemmistö tämmöisiä ajineja, eli puoli tai eläinihmisiä, jotka on ihmisiä voimakkaampia ja sillä fyysisesti pystyvämpiä, mutta silti ne on sorrettu vähemmistö, joita kyykytetään ihmisten orjina ja joiden lisääntymistä myös säännellään. Ja tähän tosiaan sijoittuu eksplisiittisesti samaan maailmaan Don of the Arkanan kanssa, mutta kaukaiseen itäiseen valtioon, joka muistuttaa kulttuuriltaan Kiinaa. Jep. Ja täällä päähenkilö on Ajin tyttö Rangetsu, joka tekeytyy mieheksi päästäkseen kuninkaan hovin neljännen prinssin petopalvelijaksi. Kaikilla prinsseillä pitää olla oma tämmöinen Ajin palvelija. Ja sitten sen tavoitteena on päästä kostamaan sen kaksoisveljen kuolema näillä kullakin prinssillä tosissaan on tämä oma petopalvelija Ajin, mutta tällä neljännellä prinssi Tenjolla ei ole ollut sellaista sen jälkeen, kun hänen edellinen petopalvelijansa murhattiin. Ja se edellinen oli tietysti Rangetsun veli. Rangetsu luulee eka, että tämä prinssi itse oli tämän murhan takana, mutta piensille selviää, että myös tämä prinssi suree sitä veljeä. Ja sitten he alkaa tehdä yhteistyötä, että pystyisivät löytämään sen oikean murhaajan, joka Todennäköisesti on, tai ainakin liittyy johonkin näistä prinssin veljistä. Joo. Ihan siisti alkuasetelma mielestäni tässä sarjassa. Kyllä, ja kovin on erinäköinen. Ää päähenkilö, kuin, tai siis toisaalta samalla tavalla elämän kovettama ja itse riittonen kuin Don of the Arkanan päähenkilö. Mm. Mutta toisaalta sitten, kun se on elänyt erinäisiä vuosia sotilaana siellä keisarillisessa armeijassa ja siellä kerännyt mainetta, niin se on nimenomaan tämmöinen toiminnan ja väkivallan tyyppi miehen roolin ottanut Mulan hommeli. Joo, siinä missä Don of the Arkanan päähenkilö oli enemmän sellainen tuhkimotyyppinen, että hän on kaikista vastoinkäymisistä huolimatta pystynyt säilyttämään hyvän sydämensä, niin tämä Rangetsu on tosi tämmöinen katkera ja mm. sitten se haluaa myöskin, vaikka tietääkin jo, että prinssi ei ollut sen murhan takana, niin se haluaa välittää sille sitä katkeraa fiilistään ja ymmärsitkö nyt, miten paha mulla on olla tässä maailmassa ja sitten tuntuu kauhean pahalta elää tällainen. Mä tykkäsin tässä sarjasta siitä, että tässä tehdään heti alkuun selväksi se, että mikä on Ajinien osa tässä valtiossa, tässä maailmassa. Se oli hyvin selkeä. Joo, no, koska Arkanassahan se oli vähän epäselvää, että no onko niillä itsenäinen oikeus omistaa vai onko ne orjia vai omistaako jokaisen Ajinin turri ihmisen joku vai ei. Mutta tässä on, että nämä on orjakansa, vähän niin kuin juutalaiset Egyptissä kaikki pojat laitetaan armeijaan ja kaikki tytöt laitetaan bordelleihin ja saatte elää siellä omissa orja kaupungin osissanne. Yksi lapsi vain saa olla, koska tämä on Kiina. Et hyvin selkeä tämmöinen yhteiskunnallinen systeemi ja päähenkilökin olisi bordelliin laitettu, mutta hän ei tätä halunnut, joten hän leikkasi hiuksensa ja lähti armeijaan ja tekeytyi mieheksiä siellä sitten. Mm, se oli mun mielestä ihan hauskaa, että että saa olla vain yksi lapsi, mutta jos syntyy kaksoset, niin no, ne saa pitää molemmat. Ja mm. nää Rangetsu ja sen veli Suugetsu no, oli nimenomaan kaksoset. Ja Ajineillahan on tosiaan harvoin, joskus harvoin näitä erityisiä arkana voimia, jotka oli isossa roolissa siellä Dawn of the Arkanan puolella. Ja tässä on tämä pointti, että äh, tämä päähenkilön veli oli nimenomaan tällainen harvinaisen arkanavoiman haltija ja sen takia se laitettiin sinne prinssin turripalvelijaksi. Ja päähenkilöllä sitten taas ei ole minkäännäköisiä taikavoimia, vaan se on ihan vaan lihasvoimalla siellä armeijassa pärjännyt. Se mun mielestä olisi tämä päähenkilö, on voinut olla vieläkin ehkä voimakkaammin elämän kovettava, kuin mitä tässä ilmastiin, että niin kuin selkeästi sillä on paha olla ja se on kauhean katkera, mutta se ehkä jäi pikkusen laimeeksi se, miten se ilmastiin, että mä olisin, mun mielestä se olisi ollut vahvempi, jos se olisi ollut vielä synkempi semmoinen maailmankatsomus ja semmoinen viha ja yleenkatsominen katsominen ihmisiä ja yhteiskuntaa ja elämää kohtaan. Mm, se on totta. Tässä se tuntuu enemmän siltä, että no tämä on minun osani, ai minut käskettiin siivoamaan Kuumaa lähdettä, no mennäänpä sitten, rankkaa niin. hommaa, mutta... Enemmän välinpitämätön kuin täynnä vihaa. Joo, sanoisin, joo. Ja sitten olisi voinut tulla tosi siisti päähenkilö, jos se olisi lähtenyt hyvin negatiivisesta paikasta. Mun mielestä se on tosi mielenkiintoinen lähtökohta päähenkilölle, mutta tämä oli vähän liian siisti alku sille mm, mielestäni. Mm katsotaan. Kyllähän Arkanassakin kävi niin, että kiva poika olikin tyhmä poika ja tyhmä poika olikin kiva poika. Mutta mun mielestä oli ehkä vähän paksu uskoa, että tämä prinssi on jostain syystä maailman ainoa tyyppi, joka ei ole rasisti näitä turrei kohtaan. Tämä prinssi oli tämän sarjan isompi ongelma, mm. koska se on tylsä. Siis Dawn of the Arkanassa tämä prinssi Caesar oli paras juttu koko sarjassa. Se oli niin hyvä poika. Sillä oli paljon semmoisia henkisiä jumeja, joiden ylisen piti päästä, jotta se voisi olla päähenkilön arvoinen ja hyvä hallitsija ja sillä Ja se aloitti sen sarjan tosi ikävänä tyyppinä ja sitten se kasvoi tosi hyväksi pojaksi. Se oli ihanaa ja niin täyttävää ja mun sydän vaan läpätti. Mutta tästä prinssi on vaan super tylsä, koska se on jo valmiiksi vähän sillainen myös tavalla täydellinen, huolehtivainen, kiltti poika. Voi, onko sinulla joku hätä? Ei, ei sinulla saa lähettää tekemään vaarallisia hommia. Oi, voi, onko sinulla joku, joo, tämmöinen. Ja tuntuu, että niinku minkä takia se on semmonen, kun kaikki muut ihmiset tässä maailmassa kuiten pitää aginei ali ihmisinä on sillä että ne on orja sotilaita, joita voi käyttää vapaasti ja kohdella miten ja niin kuin se siinä tuntui... on varmaan traaginen backstory tai jotain. Mutta... Toivottavasti, koska siinä pitäisi kyllä jotenkin käydä järkeen se, että se olisi maailman ainoa ei rasisti muustakin syystä kuin sen takia, että se on mies pääosa tässä mm. sohjosarjassa. Mutta niin Rangetsun ja tämän prinssin välillä on sillä nolla kappaletta jännitettä. Mm, se on kyllä vähän joo. että... Siis vaikka tässä on tämmöinen aika, aika hyvä tämmöinen mulan setup, että se prinssi ei tiedä, että Rangetsu on tyttö oikeasti. Joo, ja sitten se niin kun tulee henkilökohtaiseen tilaan ja se luulee sitä mieheksi ja mm, tämmöinen. Vaikea vähän sanoa Juuta kun se, että millaiseksi tämä sarja menee, riippuu niin hirveästi siitä, että missä vaiheessa prinssi saa tietää, että se on tyttö se Rangetsu. Mm. Tästä sarjasta tulee kauheen erilainen, jos se saa sen selville kakkospokkarissa verrattuna siihen, että se saa sen selville dramaattisessa juonen käännekohdassa pokkarissa kahdeksan, kun on kuolettavasti haavoittuuduttu ja oh, revitään takki auki ja oh, täällähän on tissit, herra jumala. Vai tuleeko se kuitenkin olemaan alkuasetelma? Mä kyllä vähän veikkaan, että tulee olemaan. Mä veikkaan kans, koska tässä selvitettiin se, että prinssi ei ollut, prinssille ei ollut mitään tekemistä sen murhan, veljen murhan mm, kanssa. Mm. Se selvitettiin jo heti ekasluvussa. Joo, ja tässä tekijä sanoo tuolla Sivu että ykkös- ja kakkospokkarit ilmestyy Japanissa yhtä aikaa, joo. ja sen takia kansikuvat on tarkoitettu olemaan samaa kuvaa. Niin se antaisi ymmärtää, että. Vähän veikkaan, että niin, jo kakkospokkarissa että, paljastuu tämä. Niin, että mm. ne rakentaa yhdessä tämän koko sarjan set -upin. Joo. Ja täytyy sanoa, että tuo murhaajan selvittämissysteemi Hovissa on mun mielestä ihan hurjan herkullinen. Mm, kun siellä asetelma. on iso isoveljiä aika monta, ja niillä niin. on kaikki niiden omat turripa. Palvelijat ja niillä kaikilla muilla turvipalvelijoilla on totta kai taikavoimat, niin katsoo nyt sitten, että mitä tulee ja kuka ja miksi. Ja... Mm. Rangetsunkin kimppuun hyökkäsi jo joku assasiini, että se ei liity niinku siihen, että se itse olisi jotenkin, vaan nimenomaan hyökätään nimenomaan tämän neljännen prinssin. Mun teoria on se, että joku haluaa... Että, tai joku, joku muista prinsseistä on sitä mieltä, että se saisi liian ison etulyöntiaseman, jos sillä olisi voimakas turri, koska se on joku mummun suosikki tai jotain sellaista. Kuulostaa loogiselta. Ja sen takia halutaan sabotoida, ei sitä itseään, koska sehän olisi kauhean epälojaalia veljeä kohtaan, vaan nimenomaan vaan pyyhkii se turripalvelija sieltä pois. Jotta sillä olisi vähemmän mahdollisuudet. Joo. Jatketaanko lukemista? Ih. Ainakin se kakkospokkari vielä. No sen voisi ehkä lukea. Toivottavasti niille Ma... tulee kemiaa näille. Ja, ja kuka on kakkospoika? Onko se se ikävä prinssin adjutantti, joka käski sen puhistamaan uima-allasta? te jos se onkin tämän sarjan oikea ykköspoika, joka on eka kamala ja sitten siitä tulee hyvä? Se voi olla. Tämä on ei se, ei se että kun, vaikuttanut siltä. Mm, tämän sarjan ongelma on se, että kun tämä sijoittuu Kiinaan, niin nämä kaikilla... Pojilla on samannäköiset pitkät mustat hiukset, ja mä en erota niitä kauhean hyvin toisistaan. No, no. Niin... Sun pitää vaan katsoa niitä petopalvelijoita niin rinnalla, että kuka on kuka. vaatteista erottaa. Joo, no, mutta siis se mua, mua häiritsee vähän se, että se prinssi on tosi avainroolissa tässä, ja kun se ei toistaiseksi ole näyttänyt mitään... Merkkejä siitä, että se aikoisi olla mielenkiintoinen hahmo missään vaiheessa, niin vähän epäilyttää. Mutta toisaalta, toisaalta mä tykkään reitooman sarjoista yleisesti ottaen, niin haluaisin antaa sille vielä toisen mahdollisuuden. Mm, se on joo, kyllä. Joo, mutta täytyy sanoa, että mun mielestä tässä action-kohtauksetkin toimi aika hyvin. Siis silleen, että ihan niin kuin tämä Tooma olisi vähän kehittynyt sitten Dawn of the Arkanan nimenomaan liikkeen kuvauksessa. Tai palkanut parempia avustajia piirtämään siellä taustoja, <laughs> joo. Mm, mutta siis mun mielestä se liikkeen kuvaus toimi tässä hirveän paljon paremmin, että Arkanassahan se oli aika jäykkää. Joo, mm, visuaalisesti mm, selkeästi parempi kuin Arkan. Mm. Kivat designit mm. ja tämmöinen ki kiinalaistyyliset manbunit kyllä kelpaa mulle aina. Ja sitten ranget sulle itsellään on oikein priima tason takatukka. Mm, mm, Mä nautin mm. aina takatukista. Toisena meillä on lukujonossa Ryosuke Tomoen manga Museum. Ilmestynyt Kodanshan Young Magazinessa näin, näin, 2013. Kolme pokkari pitkä murhamysteeri Jännäri Hommeli, jonka kodansa komiks laitto ulos diginä, koska ei tällaiset ihan hirveästi englanniksi menesty. Mutta se on ihan siistiä, että kodansa pistää tollasia ulos, mitä kukaan muu ei julkaise, koska niillä on niin vahva se digilinja. Mm, se on totta. Olkoonkin, että iso osa niistä on sitten semmoisia, joita heitellään käytännössä ilmaiseksi osana Humble Bundle. Niin. Kuten mekin tämä ostettiin osana Humble Bundle, joka olisikohan ollut silloin, kun oli Halloween. -kauhusaria. Joo, se oli vi viime syksynä Halloween teemainen, missä oli kaikkea tämmöistä kauhu- ja murhajuttu. Joo. Ja näitähän ei ole ihan kauheasti englanniksi nähtykään tämmöisiä jahdataan sarjamurhaajaa ja tyylisiä sarjoja, eihän. Et enemmän mm. ne on semmoisia kuolemanpelisarjoja, Yoshiki Tonogaita tai, tai jotain High Rise Invasioni tai sitten hirviösarjoja niin kuin Shibuya Goldfish tai jotain tällaista. Ibitsusta me toki puhuttiin, se oli aika lähellä, kun siinä oli selkeästi yksi murhaaja, mutta se oli sitten enemmän kuitenkin kauhu. Tavallaan mulle tuli tästä sarjasta mieleen toi Profesy siitä, että siinäkin oli murhaajia, jotka teki karmisia rangaistuksia, ja, mutta se oli sitten enemmän semmoinen yhteiskunnallista terrorismia, eikä niinkään tämmöinen murhaajan jahtaamis, sarjamurhaajan jahtaamissarja, psykopaatti Sava Hommeli. ja siinä oltiin vähän niin kuin niiden terroristien puolella jopa, tai niin kuin niiden näkökulmassa. Joo, kyllä. Siinä mielessä eroinen. Museum kertoo tämmöisestä poliisijävästin mieltä Savamura, joka on niin työlleen omistautuna, että aina pitää perua, kun ollaan menossa vaimon ja pojan kanssa eläintarhaan, eikä se ole koskaan ehtinyt tulla kotiin poikansa syntymäpäiväkakkua syömään, vaikka sen poika on jo kolme V. Ja tämän takia se vaimo onkin nyt sitten ottanut pojan kantoon ja lähtenyt kävelemään. Ja juuri samaan aikaan kaupunkia alkaa piinata tämmönen sammakko naamaria käyttävä sarja joka alkaa murhata satunnaisilta vaikuttavia ihmisiä karmisilla rangaistuksilla, jotka jotenkin liittyy niiden elämäntapoihin tai moraalisiin heikkouksiin tai sillain. Että kotona asuvalta hikikomori nörtti jäbältä se leikkaa sen syntymäpainon verran ruumiin osia irti, jotta se voisi tuntea äitinsä tuskan, kun pojasta on tullut tällainen riippakivi. Ja sitten semmoinen nainen, joka oli päättänyt laittaa koiransa lopetettavaksi, että voisi muuttaa yhteen allergisen poikaystävänsä kanssa, niin tapettiin syöttämällä sen älkäsille sille koirille. Mutta aika pian tässä huomataan, että nämä murhatut oli kaikki olleet valamiehinä tällaisessa murhaoikeuden käynnissä, jossa oli tuomittu kuolemaan mies, joka oli tappanut pikkutytön ja valannut sen ruumiin resiini hartsiin karmeaksi taideteokseksi. Ja sitten poliisit ottaa tällaisen teorian, että näitä murhia tekee varmaan joku, joka haluaa kostaa tämän murhasta tuomitun puolesta, joka oli tuomion jälkeen tehnyt itse murhan sellissään. Mutta, dön dön dön, dön Savamuran vaimo oli myöskin yksinäistä valamiehistä, ja nyt siihen ei saa mitään yhteyttä, ja oi voi, hänkin on nyt hengen vaarassa, ja ei vastaa puhelimeen, ja vanhemmat ei tiedä, missä se on, ja Murhattujen määrä vaan kasvaa. Kauneusleikkauksissa käynyt naistuomari oli pakastettu hengiltä, että se olisi ikuisesti kaunis. Ja vaimoaan pettänyt jäbä oli sahattu pystysuunnassa kahtia ja postitettu molemmat puoliskot eri naisille ja kaikkea kamalaa. Ja, ja sitten Savomura totta kai suspendataan viran toimituksesta ja se alkaa jahdata tätä murhaajaa ja yhä kyseenalaisemmin keinoin voidakseen pelastaa perheensä. Ja alkaa päästä sen jäljille sen murhaajan ja profiloida sitä ja että miksi se iskee vaan sadesäällä ja sillä Tässä ö, sarjan aikana on sadekausi, olettaisin. Ihan jännä, miten tämä sarja vilauttelee meille tätä murhaajaa niin kuin ennen kuin me päästään näkemään sillai pariin otteeseen. Sillä että sen kasvoja ei näy kunnolla, mutta koska me lukijat luullaan sitä vaan satunnaiseksi sivuhahmoksi, niin me ei kiinnitetä siihen huomiota, että sen kasvot ei näy kokonaan. Ja sitten vasta myöhemmin, kun poliisit tajua, että hetkinen, tämä tyyppi oli murhaa ja öö, ei se ollutkaan mikään poikaystävä, se vaan valehteli, että se oli sen asunnossa, koska se oli sen poikaystävä. Niin sitten kun sä käännät sivuja taaksepäin, huomaat, että kappas, no, ei tosiaan näytetty kasvoja kokonaan, siinä oli puhekupla niin kuin vähän puoliksi siinä ja sellainen tosi luonnollisen oloisesti. Mm, mutta miksi pitää aina olla se, että poliisin perhe on vaarassa ja sitten se poliisi vedetään pois siitä jutusta ja sitten, koska se ei ole koskaan lukenut mitään turvallisuusprotokollia ja semmoisia, niin se oli se, että miksi en saa mukaan olla jutussa, tässä on kyse minun perheestä, niin minun pitäisi kyllä olla tässä mukana ja käyttäytyy kauhean epäammattimaisesti. Ja... Koska se on karminen rangaistus sille poliisijäbällekin. Joo, eihän siinä mitään järkeä ole, mutta näin nämä sarjat menee. Joo, joo, se on semmoinen on trope, mistä mä en ihan kauheasti välitä, mutta siis kyllähän tämä oli tosi menevä sarja. Ei, ei siinä, tähän luki ihan hujauksessa. Mm, hyvinkin tämmöinen tämmönen... nopea poliisi, mysteeri. Sivut kääntyilee ja sitten on murhia ja poliiseja. Joo, vähän semmoinen seven leffa tapaa psykopassin sen murhaaja, joka teki niistä semmoisia tosi karseita taideteoksia niistä ruumiista. Tämmöisiä joo, ja vähän jotain saava leffaa siihen kanssa. Tämmöinen tosi Dan Brown-henkinen, hyvin helppo, näppärä, kiva lukea, mutta josta ei ihan kauheasti ehkä jää käteen lopulta. No eihän tämä ole, että... Mutta semmoinen, että sen ajan kun sitä lukee, niin siinä kyllä viihtyy ihan hyvin. Mm, tämä on tämmöinen... Tämmöinen mid-tire-listan viihdesarjakuva, jota ihan mielellään lukee siellä varmaan manga-lehdestä, kun Japanissa menee junalla töihin ja töistä pois. Joo, kauhean rumahan tämä oli. Mm, no, tämmöinen seinen mangan näköinen, niin ei Joo. omalaatuisen näköinen. Ihan Joo, tämmönen. sinällään tässä oli joitain mun mielestä tosi siistejä visuaalisia ratkaisuja, niin kuin se, kun yhdessä kohtaa tulee semmoinen vähän hassu fiilis, että me katsotaan ikään kuin akvaarion läpihahmoja. Ja se oli just semmoinen kohta, missä jotain on nyt väärin, mutta ei ihan tajuta, että mikä se on. Ja sitten myöhemmin tulee semmoinen ahaa, että siinä oli jotain tommosia mm, hyvinkin niin, siistejä. Se, kun, kun me ei tiedetä, että niinku tämä tyyppi, joka avasi sen oven, on se murhaaja. Joo. Mm. Otetaanko poikkeuksellisesti spoileri-osio, vaikka tämä on lukujono, koska me kuitenkin luettiin tämä kokonaan. Joo, pistetään, koska tässä oli aika hyvää semmoista juonikoukkuilua ja menevää kerrontaa ja sillä elikkä Eli jos, jos satuit ostamaan sen saman Halloween Humble Bundlen, jossa nämä, nämä samat setit oli, ja haluat lukea tämän museumin, etkä on vielä sitä tehnyt, niin kannattaa ehkä skippaa. Mutta jotenkin musta tuntuu, että jos et sitä nimenomaan sitä Humble Bundlea ostanut, niin voi olla, että tämä ei eksys muutenkaan kylkäteen. Joo, veikkaan kyllä. No, sitten käy ilmi, että tämä sarjamurhaaja, sammakkonaamari, mies haluaa kostaa näille tuomareille ja valamiehille, koska se oli oikeasti tämän resiiniin paketoidun tytön murhan takana ja ihan väärä tyyppi sai siitä niin sanotusti kunnia. Miten kehtaatte väittää, että tuommoinen tyyppi on se, joka sitten olisi tämmöisen ihanan upean taideteoksen saanut aikaan? Kyllä, koska se itse on... No, se on todella mielisairas murhaaja, joka pitää itseään taiteilijana ja sillä on kämpässään kaikki tällaiset stalkeri ja, ja se on laittanut kameroita kaikkien stalkkaamiensa tyyppien paikkoihin ja on kylännyt tätä, tätä savamurapoliisijäbääkin ja, ja kaikkea muuta tämmöistä, koska silloin kaikki aika ja resurssit maailmassa vaan. Se on tosi rikas Joo. ja ei ilmeisesti tee mitään. Mutta siis mua vähän häiritsi, miten se oli koko ajan 15 askelta edellä, koska mm. siinä ei mitenkään annettu ymmärtää, että se olisi jotenkin fyysisesti esimerkiksi tosi hyvässä kunnossa tai no, ei jotain sellaista. Mutta mut, mut silti se vaan niinku jumitti näitä poliiseja koko ajan. Pääsi kaiken maailmantilanteissa pakoon ja sillä lailla, niin se oli vähän kummallista. Niin, vähän no, vähän piti nii. suspendaa disbeliefiä. Niin, no kyllähän siinä vähän sanottiin. Siinä aluksi ne että oh, hän tekee murhansa sateella, koska, koska sadet takkeja ihmisillä ja ne on kaikki yksivärisiä, niin on helppo sulautua väkijoukkoon ja kukaan ei ihmettele, jos sulla on tällaiset kumisaappaat ja... Sadehuhto todisteet ja... Mutta vähän siinä kyykyttää koulutettua poliisijävää mm, ja sillä lailla. Niin... Joo, mm. ja sitten hän paljastuu, että no ei se oikeastaan siitä johtunut, vaan se johtuu siitä, että sillä on tosi paha valoallergia, eikä se sen takia pysty liikkumaan muuten kuin sadesäällä. Ja tota niin, no tämä nyt on... Tämä menee vähän osaksi tämmöistä japanilaista ajattelutapaa, että joo, murhaajat on mielisairaita ja mielisairaat on vaarallisia ja sekavia ja vaaraksi muille. Ja etenkin siellä lopussa se on sitten todella rumakin, kun sitä on lyöty naamaan ja on silmä mustana ja pari hammasta puuttuu ja, ja sairaudet on epänormaaliuksia ja merkki jostain. Että jos sulla on joku näkyvä syntymämerkki kasvoissa tai psoriaasis tai lepra tai jotain, niin ihmiset ajattelee, että no tämä on joku karminen rangaistus, olet varmaan tehnyt edellisessä elämässä jotain pahaa. Mm, tai ulkoinen rumuus heijastaa sisäistä rumuus. Ja näin. Niin ja tyhmyyttä ja tämmöistä niin kuin tällä lailla ajatellaan ja se on vähän ehkä semmoinen ali aidan matalimmasta kohdasta, mutta kuitenkin. Mm. Mutta joo, se oli ihan siisti, kun se pitää savamuraa siellä vankina semmoisessa huoneessa ja ää, laittaa sen tekemään palapeliä, joka esittää sen pojan tekemää piirustusta sen perheestä ja syöttää sille hampurilaisia, joita se työntää sieltä rööristä. Ja sitten kun se saa sen palapelin tehtyä, niin se huijaa savamuran uskomaan, että ei olenko syönyt perheestäni tehtyä jauhellihaa. Ja se oli aika hyvin tehty, että nimenomaan meille lukijoille näytetään jo etukäteen, että siellä on aivan saastanen semmonen joku keittiömesta, mm. jossa on lihakirvestä ja täynnä, täynnä verta ja näytetään lihamylly, jossa on jotain hiuksia ja sillä tavalla. Me ollaan että oh no, Savamura, älä syö sitä. Hampurilaista, joo. Ja sitten kun Savamura saa sen palapelin tehtyä ja saa sieltä salasanan, jolla pääsee ulos huoneestaan ja sitten juostaan kartanon käytävillä hippaa. Ja sitten tämä murhaaja yrittää saada Savamuran ampumaan oman vaimonsa pukemalla sen vaimolle sen sammakkonaamarin ja sadettakin. Ah, mutta Savamura tunnistaa vaimonsa selän, vaikka mitä olisi päällä. Ja... Se oli ihan hyvä kanssa. Siis oh, Kohtaa oli oikeasti sillä, että hyvä Savamura, mura, hyvin tehty, hyvin tunnistettu, jee. Mm. Tuossa pääsi aika hyvin siihen fiilikseen, että oli semmoinen fiilis, että ei hei, Savamura, hyvä Savamura. Mm, kyllä. Vaikka sinällään tässä ei ollut mitenkään kauhean erityistä hahmoa, kerrontaa, mm. niin, niin kyllä sitä pystyi kannustamaan ja sitten oli vaan sellainen tyhmä saavamora, menisit nyt sinne lapsen synttereille. Mm. Tehokkaita jännärikäänteitä oli kyllä tässä ihan. Joo. Ja no... Niin kuin tällaisissa sarjoissa aina, niin loppu on totta kai tosi epätyydyttävä sillä, että oliko tämä onnellinen loppu sittenkin oikeasti totta vai oliko se vain unta ja harhaa, oletko oikeasti kuollut tuon puoleisessa ja ne ei tommosia niin, ihan tarvita. Vähän siellä lopussa oli myös sellaisia ylimääräisiä, että reporteri tulee kysymään siltä vaimolta, että miltä se tuntuu, kun olet tuominnut syyttömän miehen kuolemaan mm -hmm. ja hän heittäytyi mm -hmm. sen takia. Niin, tämmöisiä, että, niin. Mutta sitten siihen ei koskaan palaa. joo, tämmöisten, tämmöisten, sarjojen, sarjamurhaa ja kauhu, sarjojen lopetukset on aina kauhean vaikeita, kun miten sä teet sen? Niin, selkeästi tässä ei haluttu lopettaa sillä onnelliseen loppuun. Vähän, mutta ei ihan. Mm. Ja sitten on vähän sillä, että no mikä tämä tasapaino nyt on, mitä tässä haettiin. Tämä jäi vähän tämmöiseksi lörtsyksi nyt. Mm. Että onko se nyt onnellinen vai onko se nyt pahaenteinen. Voisi niinku, vois kunnolla määrätietoisesti ottaa jonkun reitin ja seurata sitä, eikä yrittää yhdistää näitä mm. tuommoisella hassulla tavalla. Sitten siellä värissä oli pari lyhäriä. Se kolmen chapterin juttu, missä kolme poikaa menee metsään ja sitten ajavat tyypin päälle ja ystävyys tuhoutuu ja kaikkea muuta tämmöstä. Se oli ihan siisti kanssa semmonen Siinä oli hyvä koukkuja idea. Mutta no, tämmöinen. Ei, ei tätä toista kertaa jaksa lukea, mutta ihan... Kyllä, tämän ihan luki. Mm. Ilmaiseksi Humble Bundlesta. Ei kai siinä. <coughs> ja tällainen jakso tällä kertaa me ei tällä kertaa saatu yhtään kuulia kommenttia, mutta mielellään totta kai otettaisiin sellaisia vastaan. Toiveita sarjoista tai aiheista, joita haluaisitte, että me käsiteltäisiin, tai huomautuksia asioista, joita me ei olla tiedetty, tai kysymyksiä ihan tämmöisiin yleisempiinkin asioihin, niin kuin genreihin ja systeemeihin ja vastaaviin, jos on jotain, joka uteloittaa ylipäätään palautetta podcastista tai muusta. Ja vanhemmistakin jaksoista voi vapaasti kommentoida. Tajusin tässä, että tämäkin on ehkä hyvä sanoa, että mikäli esimerkiksi satut kuuntelemaan tätä jaksoa vasta monia vuosia myöhemmin, niin se ei yhtään haittaa, koska kyllä me varmasti vuosia myöhemminkin halutaan kuulla palautetta. Ja helpoin tapahan laittaa kommenttia on kirjoittaa viesti lomakkeen kautta, joka löytyy meidän nettisivuilta osoitteesta mangakartta.net kautta kommentoi. Tai sitten voi laittaa privaviestiä tai replyy Twitterissä tai Instagramissa, josta me löydetään nimimerkin mangakartta takaa. Ja kuulijakommenttien lisäksi me arvostetaan myöskin sitä, että ihmiset vinkkaa meitä uusille potentiaalisille kuuntelijoille, joiden voisi uskoa olevan kiinnostuneita manga-aiheisesta sisällöstä. Ja Tätähän voi tehdä joko ihan heittämällä linkkiä suoraan kaverille tai sitten ritviittaamalla tai tykkäämällä tai millä tahansa tavalla, joka auttaa meidän näkyvyyttä muiden ihmisten silmissä. Ja mähän olin tosiaan Petteri Uusitalo ja itse olen Twitterissä nimimerkillä PTJ yhteen yhteenkirjoitettuna. Ja mä olen Maaret Stepanov Twitterissä nimimerkillä Arana Rein, myöskin yhteenkirjoitettuna. Erinomaista kevättä kaikille ja ensi kertaan. Hei hei!